No niin, kiitoksia Johanna. Ja mä jaankin täältä saman tien tämän esityksen. Eli huomenta vaan kaikille minunkin puolesta. Minun nimi on Kaisa Kettunen ja olen täältä Kestävän metsätalouden yhdistys ry:stä. Ja tämä on nyt kolmas webinaari, mikä me vedetään tämän Luotu-hankkeen puitteissa. Ja tänään aiheena tosiaan luonnonhoito ja sitten näitä niin kuin metsähoidon ja puunkorjuun työvaiheita koskevat PEFC-vaatimukset. Ja todellakin mulla on nyt sellainen näkymä tässä, että mä en sitä chattia näe, eli sinne tosiaan voitte kysymyksiä kysyä, mutta katsotaan niitä sitten esityksen päätteeksi. Tämä muutenkin tämä on aika laaja aihepiiri, niin voi olla, että aika tiivis esitys tulee, mutta käydään tosiaan sitten esityksen lopuksi kysymykset läpi. Ja niin kuin heti huomaatte, niin paljon vaatimuksia tähän metsien käyttöön liittyy. Viime webinaarissa me käytiin näitä niin kuin yrittäjyyttä ja työelämää koskevia vaatimuksia. Ja nyt sitten on nämä vaatimukset, jotka liittyy ihan tänne konkreettisiin töihin tai sitten suunnitteluun. Ja tässä listauksessa tämmöisellä vaalean sinisellä tai vaalean vihertävällä on merkitty sellaiset vaatimukset, jotka koskee tavallaan koko ryhmää tai joita niin kuin arvioidaan niin kuin koko ryhmän tasolla. Eli täällä on niin kuin, toi 8.1, metsien puusto säilytetään hiilinieluna. Sitten on toi 8.3, eli luonnontuotteita hyödynnetään kestävästi. 8.6, taimikot hoidetaan oikea-aikaisesti kuntoon, ja sitten tuo kulotusvaatimus, eli 8.13, niin ne on tällaisia niin kuin ryhmän kollektiivisia vaatimuksia, ja muut on sitten jokaista toimijaa niin kuin henkilökohtaisesti tai yritystoimintaa koskevia vaatimuksia. Ja noilla keltaisilla nuolilla mä olen merkannut nyt sitten ne vaatimukset, mitkä tämän päivän esityksestä käydään läpi, koska niissä on aika paljon aihesisältöä, niin tämä muuten menee tiukaksi. Ihan kaikkia vaatimuksia ei tämän syvällisemmin sitten käydäkään läpi. Aloitetaan näistä metsänkäyttöilmoituksista. Ja sehän on lakisääteinen vaatimus. Ja tietenkin toimijoille tuttu, ketkä puunkorjuuta tekevät. Ja tästä ehkä niin kuin muutamina huomioina sellaisia asioita, että olisi hyvä olla tällainen niin kuin toimintamalli ennakkoon sellaisiin tilanteisiin, missä metsäomistaja haluaakin esimerkiksi sitten yllättäen muuttaa sitä alkuperäistä leimikkosuunnitelmaa ja esimerkiksi lisätä jonkun yksittäisen kuvion. Tai sitten tulee joku naapuri ja kysyy, että voisitteko pikkusen jostain tienvarresta napata vaikka tontilta puuta, niin silloin täytyy muistaa, että tämä todella niin kuin on aika tiukka lakisääteinen vaatimus ja ne täytyy aina asianmukaisesti huomioida. Eli mitä sitten tehdä tilanteessa, jossa näitä sitten kesken hakkuun lähdetään muuttamaan. Ja sitten myös toinen hyvä huomioitava asia on, että tämä vastuujako on mietitty sillä lailla selkeäksi, jos siinä esimerkiksi on useampi, ketä suunnittelee sitä hakkuuta, niin varmistetaan, että se ilmoitus tulee tosiaan tehtyä. Ja aina on hyvä varmistaa, että esimerkiksi jos se vastuu on ollut metsäomistajalla niin, tai annettu metsäomistajalle, niin silloin, että se on myös toteutettu ennen kuin sitä kohdetta lähdetään toteuttamaan. Ja monillahan varmasti onkin jo sellaiset järjestelmät, että koneet ei käynnisty, jos ei siellä ole asianmukaisesti ilmoitukset tehtyinä. Ja näiden ilmoituksien tavallaan tekovaiheessa niin olisi hyvä muistaa myös tarkastaa sitten ilmakuvien avulla, että ne kuviot tosiaan vastaa sitten todellisuutta. Eli välillä voi olla tällaisia karttapintoihin liittyviä pieniä niin kuin vääristymiä, että se ei sitten maastokartta vastaakaan ihan sitä, mitä toinen karttapinta. Niin tällaisia huomioita on näihin metsän käyttöilmoituksiin niin kuin ajan saatossa noussut, mutta tämä on muuten tietenkin, kun tämä laista tulee ja tämä on ehdoton vaatimus kaikille, niin ei käydä sitä sen tarkemmin läpi, että miten se tehdään, koska se on varmasti tuttua kauraa. No sitten oli tämä energiapuuvaatimus, eli mitä tulee huomioida energiapuun korjuussa. Ja jos lähdetään ensin katsoa tätä näiden niin kuin uudistushakkuukohteiden osalta, eli uudistusalalta korjattavien hakutähteiden ja kantojen korjuun osalta, niin
Ensinnäkin uudistusalojen latusmassa ja kanteen korjuuseen sopivat kuivat kankaat ja niitä viljavammat kivennäismaat sekä vastaavat turvemaat. Eli sitä karummilta kohteilta energiapuuta ei enää tulisi kerätä. Latusmassasta jätetään korjaamatta noin 30% mahdollisimman tasaisesti. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että hakkuutähdekasojen pohjat jätetään korjaamatta. Ja sitten jos kantoja korjataan, niin säästökantoja pitää jättää vähintään 25 kappaletta hehtaarille. Ja sitten jos ollaan savi- tai silttimailla, niin silloin 50 kappaletta hehtaarille. Ja tämän lisäksi jätetään kaikki aiemmissa hakkuissa jääneet kannot sekä sitten alle 15 senttiä ne paksut kannat. Mutta sitten tässä on sellainen tavallaan väljennys, että jos on tämmöinen juurikäävän saastuttama alue ja siellä on niin kuin havupuukantoja, niin ne saa kaikki korjata. No sitten näitä biomassan säästämistä koskevat vaatimukset, niin ne ei koske yleis- ja asemakaava-alueiden sellaisia alueita, missä metsälakia ei sovelleta. Eli esimerkiksi jos jotain rakennetaan, niin kyllä sitä alta silloin kannat voi nostaa. No yleisesti ottaen tässä energiapuun korjuussa on hyvä muistaa, että sitten hakkuussa säästettyjä niin kuin eläviä säästöpuita ja kuolleita puita tai tekopökkelöitä, niin niitä ei tule korjata energiaksi. Eli jos ne on hakkuussa jätetty, niin silloin ne täytyy myös siinä energiapuun korjuussa sinne jättää. Ja sitten hakkuutähteiden osalta on hyvä muistaa, tietenkin se osuu jo ehkä enemmänkin sinne puun korjuuseen, mutta energiapuuta tai latukseen hakkuutähdettä korjataan, niin niitä ei tule puida sinne suojakaistoille. Eli jos on vesistön suojakaistoja, niin silloin ei sinne hakkuutähteitä puida, koska sitten ne kuivuessaan sinne varistaa neulaset ja pääsee mahdollisesti ravinteet sitten vesistöön. Ja näistä löytyy hyvin ohjeistusta esimerkiksi Metsäteholla, ja sitten on tällainen energiapuun korjuun ohjeistus tai sitten metsähoidon suosituksista löytyy näihin hyvin ohjeistuksia. No, koko puun korjuussa sitten, jos ollaan kasvatushakkuu tai tällaisilla niin kuin nuoren metsän kunnostuskohteilla, niin sitten täällä on ihan sama juttu näiden tavallaan, että millaiset kohteet tähän soveltuu, niin ne on näitä niin kuin kuivahkot kankaat tai niitä viljavammat kivennäismaan kankaat ja niitä vastaavat turvemaat. Eli taas karummilta kohteilta ei koko puuta tule korjata. Ja sitten vielä, jos tämä kuusen osuus runkoluvussa on ennen harvennusta yli 75%, niin silloin ei koko puuta tule sieltä korjata. Ja jos on vuorinpuutos kuusikko, niin latusmassaa voidaan korjata tai koko puuta, jos se puustoravinnetasapaino turvataan boorilannoituksella. No sitten korjuun jälki ja sitten metsätuhojen torjunta ja kasvinsuojeluaineiden käyttö, eli nämä vaatimukset 8.5 ja 8.9. Eli miten puunkorjuussa huolehditaan jäävän puuston terveydestä? Jos ensin tarkastellaan tätä korjuun jälkeä, niin puunkorjuussa vältetään kasvavan puuston vahingoittamista sekä sitten kasvuolosuhteita heikentäviä maastovaurioita, eli puustovauriot, runkovauriot, juurivauriot ja sitten nämä ajourapainoumat, niin ne on tietenkin sellaisia, mitä pyritään välttämään. Ja nyt PEFKissä näissä on tämä 5% raja-arvo, eli kasvatushakkuissa vaurioituneiden puitten keskimääräinen osuus saa olla enintään 5% kasvamaan jätetystä kasvatuskelpoisista puista. Ja sitten kivennäismailla kasvatushakkuissa metsäkoneiden aiheuttamien ajourapainaumien keskimääräinen osuus saa olla enintään 5% ajourien pituudesta. Ja sitten korjuutyön tilaajalla, eli kuka sinne sitten urakojan hankkii, niin hänellä tulee olla sitten suositukset tähän ennakkoraivauksen toteuttamiseen. Eli jos on sellainen kohe, missä näkyvyys on heikko tai on paljon siellä aluskasvillisuutta tai pusikkoa, niin sinne tulisi ennakkoraivaus
teetättää ja tätä niin kuin meitä omistajallekin suositella, jotta se korjuujälki pystyisi olemaan sitten mahdollisimman hyvä, eikä niitä puustovaurioita pääsisi syntymään. Toki näissä on semmoinen haaste ehkä ylipäätään, että jos puustovaurioita pyritään välttämään, niin silloin yleensä ajourat tehdään pikkusen leveämmiksi, ja silloin se tarkoittaa sitä, että se jäävapuusto on jonkun verran harvempi. Ja tietenkin, että mitä vähemmän siellä ajouria on, niin sitten jos samoja uria koneilla kuletaan, niin sitä enemmän ne painuu. Eli tässä on pientä haastetta silleen huomioida samaan aikaan näitä molempia. Mutta sitä enemmän just suunnittelussa ja sitten näissä niin kuin ennakkoraivauksissa niin pystytään näihin mahdollisesti sitten ratkaisuja löytämään. No metsätuhojen torjunnasta, niin tietenkin juurikäävän torjunnassa ja puutavaran varastoinnissa noudatetaan metsätuhojen torjunnasta säädettyä lakia, eli siellä on vahva lainsäädäntö taustalla. Ja voimassa olevaa kasvinsuojelututkintoa edellytetään kasvinsuojeluaineita tilaavilta ja käsitteleviltä henkilöiltä, eli siellä kyllä niin kuin jos on kasvinsuojeluaineet, esimerkiksi juurikäävän torjunta-aineet käytössä, niin silloin täytyy se niin kuin kasvinsuojelututkinto olla, ja nehän on tällaisia, jotka vanhenee. Eli pitäisi muistaa aina tarkastaa, että kuskeilla on ne voimassa. Ja toki toimihenkilöilläkin tai ketkä muuten sitten aineita ostaa. Ja kun aineita käytetään, niin silloin täytyy huomioida tietenkin ne ainekohtaiset käyttöohjeet ja esimerkiksi sitten näissä niin kuin kemiallisissa juurikäävän torjunta-aineissa eli ureassa niin on sitten rajoitteita esimerkiksi vesistöjen läheisyydessä eli suojakaistoilla ei saa ureaa käyttää ja tämän lisäksi metsäorganisaatioiden tulee huolehtia tämän niin kuin lakisääteisen omavalvontasuunnitelman laatimisesta ja vastuuhenkilön nimeämisestä, eli täytyy myös sitten valvoa ja dokumentoida niitä aineiden käyttöä. Ja tämä kasvinsuojeluaineiden suositeltava käyttäminen metsätalouden eri toimenpiteissä, niin sen täytyy sisältyä metsäorganisaatioiden työohjeisiin, suosituksiin ja niiden käyttöä tosiaan sitten dokumentoitiin. Ja semmoisena pienenä huomiona nyt tähän puutavaran varastointiin ja näihin metsätuhojen torjuntaan liittyen on, että tämä metsätuhojen torjunnasta annettu laki niin ohittaa sertifiointivaatimukset sellaisessa tilanteessa, jossa nämä on ristiriidassa keskenään. Eli esimerkiksi jos on tällaisia tuulen kaatoja tämän niin kuin, tuholain ylittävän rajan, missä yli 10 kuutiohehtaarilla kuoreellista kuollutta havupuuta, niin silloin se ylimenevä osa on siitä tuholain mukaan korjattava, vaikka se esimerkiksi sitten olisi tämmöinen säästöpuuryhmä tai suojakaista, niin täällä aina lainsäädäntö ajaa sitten yli, jos tämmöinen ristiriitatilanne tulee. Hypätään sitten tänne arvokkaisiin elinympäristöihin, eli vaatimukseen 8.11. ja miten erilaiset elinympäristöt huomioidaan metsätalouden toimenpiteissä. Eli tämän vaatimuksen tavoitteena on, että nämä arvokkaiden elinympäristöjen ominaispiirteet tulee säilytettyä ja turvattua näissä metsätalouden toimenpiteissä. Ja tämä vaatimus käsittää luonnonsuojelulain mukaiset kohteet, metsälakikohteet, vesilakikohteet, ja sitten 6 kappaletta tällaisia muita luonnonsuojelullisesti arvokkaita elinympäristöjä, mitkä on sitten turvattu tämän BEFC-standardin nojalla. Ja luonnonsuojelulakikohteista, niin niissähän tilanne on se, että se luontotyypin ominaispiirteiden muuttamiskielto tulee lain mukaan voimaan silloin, kun ELY-keskus on sen päätöksellä määritellyt ne alueen rajat, ja sitten antanut päätöksen tiedoksi alueen omistajille ja haltijoille. Eli tarkoittaa käytännössä sitä, että nämä luonnonsuojelulakikohteet näkyy sitten jo kartoilla. Ja ne on sieltä helppo tunnistaa ja pystytään rajaamaan, ja niistä tulee tiedot kyllä sitten metsänkäyttöilmoituksissa.
No metsälakikohteista on hyvä muistaa, että metsälaki on voimassa aina, vaikka sitä niin kuin kohdetta ei olisikaan ennakkoon kartalle merkittykään. Eli monethan näistä on, ja silloinhan sieltä metsänkäyttöilmoituksen mukana tulee se tavallaan tieto siitä metsälakikohteesta. Mutta ihan kaikki ei ole, ja silloin täytyisi varsinkin siellä suunnittelupuolella olla hyvin tiedossa, että mitkä kohteet on metsälakikohteita. Ja jos se kohde vaikuttaa sellaiselta, että siellä rupeaa jonkun metsälakikohteen tavallaan kriteerit täyttymään tai epäilee, että siellä voisi olla, niin se on aina hyvä käydä sitten maastossa varmistamassa, että täyttyykö siellä sen niin kuin luonnontilaisuuden kaltaisuus tai luonnontilaisuus, mikä siellä sitten määrittää, että onko kohde metsälakikohde vai ei. Ja metsäkeskuksella on nämä tulkintasuositukset, mistä hyvin sitten saa tukea näihin kohteiden tulkintaan. Ja metsälakikohteet tosiaan rajataan aina sen metsälain mukaisesti, kun lähdetään toimenpiteitä suunnittelemaan. No vesilakikohteet. Näissä vesilaki tietenkin turvaa erityisesti sen niin kuin vesiuoman tai altaan. Eli niitä ei saa vaurioittaa tai muuttaa metsätalouden toimenpiteissä. Ja se on erityisesti muistettava, kun liikutaan koneilla näiden läheisyydessä. Eli ei saa huolimattomasti ylittää uomia eikä myöskään sitten aiheuttaa painaumia, millä sitten pääsee esimerkiksi erosion vaikutuksesta se uoma ruopumaan ja sinne kiintoaineista valumaan. Ja esimerkiksi sitten, jos on kyseessä tällaiset pienvesikohteet, niin niiden tunnistamisessa voi hyödyntää tällaista Suomen ympäristökeskuksen laatimaa pienvesiopasta, missä on sitten tietenkin myös osittain metsälain tällaista niin kuin luonnontilaisuuden kaltaisuutta niin kuin siinä uoman lähiympäristössä ohjeistettu, ja sitten sitä vesilain tavallaan tulkintaa sitä uoman, eli sen niin kuin uran, missä vesi kulkee, niin sen luonnontilaisuudesta. Niin se on hyvin, hyvin havainnoillistava opas. Tosiaan, kun saatte tämän webinaarin jälkeen nämä niin kuin webinaarimateriaalit, niin siellä on sitten linkkejä, mihin pääsette näihin materiaaleihin käsiksi, niin niihin on hyvä tutustua. No sitten on nämä PEFkin 6 arvokasta elinympäristöä, mitkä ei sitten ole noiden muiden lakien kautta vielä tullut turvatuksi, mutta mitkä on kuitenkin sen verran arvokkaita, että ne täytyisi metsätalouden toimenpiteissä osata huomioida. Ja näitä ei useinkaan tietenkin, kun ne ei lakikohteita ole, niin näitä ei ole kartoilla välttämättä. Eli niiden tunnistaminen olisi tosi tärkeää, jotta ne oikeasti pystytään sitten huomioimaan toimenpiteissä. Ja useissa näistä jonkunlaiset toimenpiteet on sallittu, mutta sitten siellä on myös niin kuin rajoitteita, eli ihan kaikki toiminta ei ole sallittua. Ja miten näitä nyt sitten voitaisiin vielä paremminkin tunnistaa? Eli tietenkin, niin kuin jo tuossa mainihin, niin nämä lain turvaavat elinympäristöt tulee monesti metsän käyttöilmoituksessa tietoon. Ja tietenkin hirveän olennaista näissä on se, että pitää ne oikeat karttatasot näkyvillä silloin, kun suunnittelee kohteen toteutusta, ja sekä sitten myös koneissa on näkyvillä nämä oikeat karttamerkinnät, kun lähdetään hakkuuta toteuttamaan. Ja tietenkin aina hyvä, jos kohteet on pystytty maastossa jo huolellisesti rajaamaan ja merkitsemään nauhoituksilla. Ja varsinkin sitten, jos on talvihakkuu kyseessä, niin hyvä muistaa, että ne nauhat sitten esimerkiksi pimeässä ja huonossa näkyvyydessä ei näy, niin sitten käytetään heijastinnauhoja tarpeen mukaan. No, tietenkin nyt sitten nämä PEFki-kohteet, niin näitä täytyisi sillä lailla toimijoiden harjoitella, että tietäisi mitä ne on, jotta sitten pystyisi suunnittelua ja puukauppaa tehdessä miettiä, että onko siellä mahdollisesti tällaisia kohteita löydettävissä. Ja tässä on niin kuin pari muuta vaatimusta, mitä käsiteltiin ehkä enemmän jo tuolla aiemmassa webinaarissa, jotka tulee tuolta vaatimuksesta 6.6. Eli se, joka sinne urakan tilaa, eli silloin yleensä
puunostaja tai vaikka metsänhoitoyhdistys, niin silloin on velvollinen tietenkin niin kuin varmistamaan, että siellä niin kuin työntekijälle, alihankkijalle tai sitten omalle työntekijälle on annettu riittävän hyvät työmaakohtaiset ohjeet ja kartat, mistä sitten käy ilmi esimerkiksi nämä kaikki lakikohteet tai muut luontokohteet, uhanalaiset lajit sekä tietenkin kaikki muu oleellinen siihen kohteeseen liittyvä. Ja tilaaja myös vastaa, ellei muuta ole kirjallisesti sovittu, että nämä epäselvät työmaan tavallaan rajaukset tai sitten esimerkiksi nämä vaikeasti havaittavat erityisen arvokkaat luontokohteet on merkitty maastoon. Ja näissä on tietenkin aina mahdollista, että kun alueet on laajoja ja ihan kaikkia kohteita ei varmaan ole pystyttykään etukäteen tunnistamaan, niin saattaa tulla se tilanne, jossa sitten se tuleekin yllättäen eteen siellä hakkuussa ilman ennakkotietoa. Ja silloin on hyvä olla organisaatiossa joku tällainen toimintamalli, että miten sellaisiin tilanteisiin sitten reagoidaan. Eli mitä kuski tekee siinä vaiheessa, jos tällainen kohde tulee eteen ilman mitään ennakkotietoa. Ja hyvä tällainen niin kuin tietynlainen ohjeistus on myös, että siellä kun tietenkin tämä on vaikea varmasti talvihakkuilla, jos on pimeä ja paljon lunta, mutta ehkä sitten enemmän kesäaikaan tai kun pystyy vähän maastonmuotoja paremmin havainnoimaan tai kasvillisuutta, niin aina jos tulee sellainen alueesta tai niin kuin muusta kuviosta tai muusta niin kuin sitä alueesta hyvin tällainen erottuva tai erillinen, erityyppisen näköinen niin kuin laikku tai kohde siellä muun maaston seassa, niin on aina hyvä pysähtyä sille hetkeksi pohtimaan, että voisiko tämä olla joku tämmöinen arvokas elinympäristö. Monestihan ne arvokkaat elinympäristöt on arvokkaita just sen takia, että ne on jollain tavalla ääreviä, eli siellä sitten ne niin kuin valaistusolosuhteet tai kosteusolosuhteet tai esimerkiksi ilmansuunnat vaikuttaa siihen, että siihen tietynlainen lajisto pystyy ja sen takia niistä sitten tulee tällaisia vähän muuta ympäristöä arvokkaampia paikkoja. Niin tällaiset on aina hyvä huomioida, ja vaikka siellä toki sitten, jos ei ole ihan varma, että onko vai ei, eikä pysty sitä just siinä tilanteessa selvittämään, niin ne on aina tietenkin sitten äärimmäisen hyviä säästöpuitten paikkoja tai säästöpuuryhmien paikkoja, eli sitten pystytään menemään myös vähän tällaisen niin kuin varovaisuusperiaatteen mukaan. No tässä on nyt vielä sitten ihan niin kuin dialta nämä kuusi kohdetta, mitkä on näitä PEFKin turvaamia muita arvokkaita elinympäristöjä. Eli ensimmäisenä on nämä supat ja luontaisesti puuttumat tai vähäpuustoiset pahderinteet. Ja näitä kriteerin tarkoittamien suppien syvyys on vähintään 10 metriä. Ja niiden alaosassa on selvästi havaittava kellarimainen pieni ilmasto. Eli siellä ei sitten aurinko pääse niin paistamaan, eli sinne se oma pieni ilmastonsa pääsee syntymään. Ja tärkein säilytettävä ominaispiirre onkin sitten sen pienen ilmaston synnyttämän ja ympäristöstä erottuva kasvillisuus, joka säilytetään niin, että rajataan hakkuut sinne vaan sinne niin kuin supareunojen ylimpää osaa, eli sinne pohjalle ei mennä puita kaatamaan. Ja sitten näiden vähäpuustosten tai puuttomien pahderinteiden tällaiset niin kuin elinympäristöt, jotka sijaitsevat harjujen kaakkoisetelä-, lounais- tai länsisuuntaisilla rinteillä, eli minne se aurinko sitten pääsee parhaiten paistamaan, niin ne on turvattava. Ja niiden tämä tärkein säilytettävä ominaispiirre on pahdelajisto, joka sitten säilytetään jättämällä tämä kohde avoimeksi, eli metsittämättä, jotta se edelleen se niin kuin auringonvalo pääsee sinne ja pääsee pahtamaan. Näissä on ehkä hyvä ihan niin kuin käytännön kannalta huolehtia, että jos tällainen niin kuin luontaisesti puuton tai vähäpuustoinen paherin löytyy, niin sitten se helposti tietenkin tuleekin jo hakkuussa säästettyä, että jos ei siellä puita ole, niin eipä siellä ehkä turhaan sitten koneilla pyöritä, mutta se on hyvä niin kuin muistaa, että jos sinne maamuokkaus sitten tai kun sinne maamuokkaus tulee, niin muistuttaa sitä maanmuokkaajaa, että täällä tällainen kohde on, eli ei mene sinne sitten turhaa kaivelemaan, eli sitä voi olla sitten vaikea erottaa siinä vaiheessa, jos sieltä on koko alueelta muutenkin puusto poistettu. Eli tämä oli se ensimmäinen kohde. No sitten on ojittamattomat korvet. Ja näissähän oli hyvä muistaa, että tosiaan metsälaki myös turvaa
turvaa jonkunlaisia korpia, eli siellä on metsälain turvaamina lehto- ja ruohokorvet sekä sitten yhtenäiset metsäkorte- ja muurainkorvet, lettoot, vähäpuustoiset, jouto- ja kitumaansuot sekä luhdat. Niin, jo, tietenkin ne kaikki on sellaisia, mitkä tulee jo niin kuin lain kautta turvattua, jos siellä se luonnontilaisuus tai luonnontilaisen kaltaisuus kriteeri täyttyy, mutta sitten PEFkin puitteissa on sitten turvattu ojittamattomat korvet sen tarkemmin niin kuin, tätä niin kuin kasvupaikkatyyppiä luokittelematta. Ja, eli tosiaan sellaiset korvet, jotka ei lukeudu tähän metsälain 10 pykälän erityisen tärkeisiin elinympäristöihin. Ja niiden täytyisi olla puustoltaan kuitenkin niin kuin luonnontilaisia tai luonnontilaisen kaltaisia. Ja joko sellaisia, että ne on eri-ikäisrakenteisia tai joissa on kuollutta puustoa vähintään 20 muttia hehtaarilla. Ja alle puolen hehtaarin kohteella kuollutta puustoa tulee olla vähintään se 10 muttia hehtaaria. Nämähän saattaa olla monesti sellaisia hyvinkin pienialaisia kohteita. Ja tällaisten korpien tärkein säilytettävä ominaispiirre on vanha puusto, lahopuusto ja sitten myös sen pohjaveden pinnan korkea taso, joka sitten ylläpidetään jättämällä nämä kohteet ojittamatta. Eli tällaista luonnontilaisen kaltaista tai luonnontilaista ojittamatonta korpea, niin sitä ei saa mennä ojittamaan. Ja sitten sitä puustoa, mikäli siis ei ollut metsälakikohde, niin sitä voidaan käsitellä kasvatushakkuin sekä yksittäisiä puita poistamalla niin, että nämä tärkeimmät ominaispiirteet säilytetään. Eli tosiaan sitä kerroksellisuutta ja eri-ikäisrakenteisuutta pyritään säilyttämään sekä sitten kuollutta puustoa. Ja sitten oli nämä ojittamattomat lettoremeet ja ruohoiset sararemeet. Ja täällä taas hyvä muistaa, että siellä niin kuin metsälakikohteissa oli näitä myös niin kuin vähemmän puustoisia suotyyppejä, jotka on metsälailla turvattu, jos niissä se luonnontilaisuus tai luonnontilaisen kaltaisuus täyttyy. Mutta sitten on tällaiset lettoremeet, ojittamattomat lettoremeet ja ruohoiset sararemeet, jotka ei sinne metsälain piiriin kuulunut, mutta mitkä on nyt sitten PEFkiin sisällytetty. Ja nämä on monesti sellaisia, missä ehkä sitten jo tavallaan ei tulisi ehkä mieleenkään koneilla lähteä, eli hyvin kosteita ympäristöjä, missä puusto saattaa olla aika niin kuin vähissä, eli ei ole mitenkään sellaista niin kuin yleensä taloudellisesti kannattavaa metsämaata tai turvemaata. Mutta tässä nyt on yksi kuva tällaisesta niin kuin lettorämeestä, missä on pikkusen ehkä jo isompaa puustoa, eli hyvin erikoisen näköinen kohe, harvoin tällaisia vastaan varmaan on kellekään tullut, ja nämä tietenkin sen takia onkin tänne arvokkaisiin elinympäristöihin sitten sisällytetty, koska näitä vähän on, ja jos tämmöisiä vastaan tulee, niin nämä sitten rajataan ulkopuolelle. Ja näiden ojittamattomien lettorameiden ja ruohosten sararameiden säilytettävät ominaispiirteet ovat rimpien mätäspintojen vaihtelu ja turpeen runsas ravinteisuus. Ja näitä ylläpidetään jättämällä lettorameet ja ruohoiset sarareneet ojittamatta ja metsän käsittely ulkopuolelle. Eli nämä on nyt sellaisia kohteita, mitkä tulee sitten jättää ihan kokonaan käsittelemättä. Ja neljäntenä sitten nämä lehtipuuvaltaiset lehdot. Eli meillähän tietenkin Suomessa metsät on pitkälti havupuuvaltaisia, kuusettumisesta puhutaan, ja varsinkin sitten eteläisemmässä Suomessa niin lehtojen määrät on aika pieniä, niitä on aikanaan pelloksi raivattu ja senkin takia niitä on jo lähtökohtaisesti hyvin pienet määrät, niin sitten tänne on laitettu tällainen vaatimus, että lehtipuuvaltaiset lehdot sitten pyritään säilyttämään niin kuin lehtipuuvaltaisina. Eli näissä ei ole niin kuin ehdotonta niin kuin tavallaan käsittelyrajoitetta, mutta kasvatushakkuissa toimitaan siten, että nämä lehtipuuvaltaisuus säilyy ja monimuotoisuudelle arvokasta puustoa säästetään. Eli siellä jos on esimerkiksi, jos ollaan jo eteläisellä alueella ja on jotakin jalopuita, niin niitä pitäisi sinne sitten pyrkiä säästämään. Ja toki sitten muuallakin, että jos on leppää tai
muita tällaisia arvokkaiksi säästöpuiksi jätettäviä, niin niitä tulisi siellä turvata. Ja tietenkin, jotta sitten jatkossakin lehtipuuvaltaisia lehtoja olisi, niin varmaan uudistamisessakin hyvä ajatus sitten uudistaa lehtipuulle. Eli tämä niin kuin lehtipuuvaltainen puusto on se näiden arvokas ominaispiirre, mitä pyritään säilyttämään. Ja vielä tällaisena huomiona, että lehtipuuvaltaisella tarkoitetaan sellaista lehtoa, jossa näiden lehtipuiden osuus puuston tilavuudesta on yli 50%. Ja näiden PEFkin turvaamien luontokohteiden tällaisena niin kuin lisähuomiona on, että mikäli tämän niin kuin elinympäristön pinta-alaosuus on yli 5% metsäomistajan omistaman ja sertifioinnin piiriin kuuluvan metsä- ja kitumaan pinta-alasta, niin voidaan näiden PEFkikohteiden osalta niin tämän vähimmäispinta-alaosuuden ylimenevältä osalta niin sitten joustaa näissä toimenpiderajoituksissa, pois lukien nämä vanhat metsät, joissa tällaista niin kuin joustoa ei ole. Ja täällä viidentenä tuleekin sitten nämä vanhat metsät. Huomiona näistä kuvista sen verran, että nämä ei nyt ole kaikki tietenkään mistään talousmetsistä otettu, eli tässä on esimerkiksi kansallispuistosta kuva. Ja tällaista niin kuin vanhaa metsää tietenkin tietysti Suomessa on jo niin kuin aika vähän, ja sen takia se on, mikäli sitä talousmetsistä löytyy, niin se tietenkin tulisi säästää. Ja vanhalla metsällä tarkoitetaan nyt tässä standardissa sellaista metsää, jossa Etelä-Suomessa on ikä vähintään se 160 vuotta ja Pohjois-Suomessa vähintään 200 vuotta. Ja puusto on eri-ikäisrakenteinen tai koostuu useasta latvuskerroksesta ja puulajista, taikka sitten on myöhäisen sukkessiovaiheen kuusikko. Eli sitten siellä voi olla, että puusto on järeätä ja sinne ei ole sitten sen varjoisuuden takia päässyt sitä aliskasvustusta muodostumaan. Ja puustoa ei ole käsitelty harsintakasvatus eikä väljennyshakkui viimeiseen 60 vuoteen. Eli se alkaa tosiaan olla jo sellaista, että sieltä se niin kuin metsätaloustoiminnan jäljet alkaa hävitä. Ja nämä aiemmat harsintakasvatus- tai väljennyshakkuut eivät ole muuttaneet metsän luontaisia rakennepiirteitä, eikä hakkuiden jäljiltä esiinny kantoja enempää kuin 20 kappaletta hehtaarilta. Eli tällaiset yksittäiset kannotkaan ei vielä sillä lailla niin kuin tavallaan poista sitä, tai tavallaan, että ne niin kuin edelleen luetaan näihin vanhoihin metsiin, vaikka siellä muutamia vanhoja kantoja olisikin. Esimerkiksi pohjoisessahan kannot saattaa säilyä siellä niin kuin hyvinkin kauan hakkuun jälkeen. No sitten vielä puustossa on vanhoja lehtipuita sekä lisäksi lahopuita, keloja ja maapuita. Ja Etelä-Suomessa vähintään 15% ja Pohjois-Suomessa vähintään 20% puuston tilavuudesta olisi sitä niin kuin lahopuuta. Eli kyllä sitä siellä silleen niin kuin ihan silmihavaitsemalla on niin kuin runsaasti. Ja tietenkin ehkä nyt sitten talousmetsässä, että miten niin kuin, että jos tällaisia ei ole esimerkiksi aikaisemmin tunnistettu eikä niin kuin kartoilla näy, niin tietenkin se, että jos siellä rupeaa niin kuin lahorunkoja näkymään, niin kuin isompaa lahopuustoa sillä lailla, että rupeaa jo samalla silmäyksellä useampia näkymään ja rupeaa noin lahopuumäärät täyttymään ja on esimerkiksi kilpikaarnamäntyä ja ei niitä aiempia toimenpiteitä niin kuin näy, niin sitten on aina hyvä miettiä, että voisiko tämä olla sellainen kohde. Ja näissä tosiaan oli se sellainen aika ehdoton tai oikeastaan hyvinkin ehdoton, eli nämä jätetään kokonaan metsätaloustoimenpiteiden ulkopuolelle, eli niitä ei käsitellä. Ja nämä on varmasti kaikki sellaisia, että mitä pystyy sitten esimerkiksi metsäohjelmaan tarjoamaan. Ja viimeisenä, eli sitten kuudentena on nämä luonnontilaiset turvametsät ja metsäluhdat. Eli kriteerin tarkoittamia turvametsiä ja metsäluhtia luonnehtii vuotuinen tulvarytmi, eli se vesi siellä niin kuin aina varsinkin keväisin käy sen verran korkealla, että se vaikuttaa jo sinne puustoon. Ja meren, järvien, jokien, purojen luontaisen tulvarytmin ja pintaveden vaihtelujen aikaansaaminen
kangasmaiden, tulvamaiden metsiköiden ja turvemaiden metsäluhtien. Tärkein ominaispiirre on se pintaveden luonnollinen vaihtelu, jota säilytetään jättämällä alueet ojittamatta, eli tavallaan sallitaan se veden nouseminen luontaiselle tulva-alueelle. Puustoa voidaan käsitellä kasvatus- ja suojuspuuhakkuin tai yksittäisiä puita poistamalla ja lahopuun säilyminen turvaten. Ja tässä nyt on tällainen tulvametsäkoivikko. Siellähän on monesti hieskoivu se puulaji, mitä siellä kasvaa, ja siellä sitten monesti myös aika selkeästi näkyy, että minne asti se tulva ylettyy, että siellä puusto on ehkä vähän kituvampaa sillä alueella, missä vesi pääsee seisomaan, ja saattaa olla jo tuollaista niin kuin pikkusen enemmän niin kuin rannan tai ihan jo niin kuin, rantaviivan kasvillisuutta pitemmälläkin tuolla metässä, niin se helposti sitten rupeaa indikoimaan sitä, että voisiko kyseessä olla tällainen tulvametsä. Kuva on tosiaan tällaiseen metsokohteeksi niin kuin rajatulta ja tulvametsän nimellä suojatulta kohteelta. No mennään sitten tänne uhanalaisiin lajeihin, eli vaatimukseen 8.12. Ja miten näitä uhanalaisia lajeja huomioidaan metsätalouden toimenpiteissä? Näistä jo pikkusen sivusin tuossa noiden lakikohteiden yhteydessä, eli sitten tosiaan näissä niin kuin kartoissa, kun sinne niitä uhanalaispisteitä esimerkiksi tulee, niin sitten ne täytyy huolehtia, että ne tiedot on siellä niin kuin kohteen toteuttajalla ja tarvittaessa ne kohteet merkitty niin kuin huolella nauhoituksen sinne maastoon. No, metsätalouden toimenpiteissä turvataan erityisesti suojeltavien lajien tunnetut elinpaikat, jotka tämä alueellinen ELY-keskus on rajannut ja ilmoittanut kohteen omistajalle tai haltijalle. Ja luontodirektiivin liitteen 4 eläinlajien lisääntymis- ja levähdyspaikat sekä muiden uhanalaisten lajien tiedossa olevat toimintapaikat, tämmöisen niin kuin uhanalaisten lajien turvaaminen metsätaloudessa toimintamallin mukaisesti. Eli tällainen malli on laadittu, ja se pitäisi kaikilla PEFiin sitoutuneilla metsäalaorganisaatioilla olla käytössään, ja sitä niin kuin se täytyisi tuntea, ja sitä tarvittaessa aina, jos näitä tällaisia uhanalaisia lajeja vastaan tulee, niin niiden huomioimisessa sitten soveltaa. Ja tämä toimintamalli kertoo, mitä metsätalouden toimijat ja metsäomistajat käytännössä tekevät käytössään olevalla uhanalaisaineistolla. Eli sitten tavallaan, kun on varmistettu tieto uhanalaisesta lajista, niin miten siihen sitten reagoidaan. Ja toimintamalli kuvaa myös viranomaisten roolin aina kun sitten aineistoja hyödynnetään metsätaloudessa. Eli se on hyvä sellainen niin kuin tuki tähän niin kuin uhanalaisiin lajeihin suhtautumisessa täällä metsätalouden puolella. Ja ympäristöhallinnon havaintopaikkatiedot kulkee nykyään metsätalouden toimijoille luonnontieteellisen keskusmuseon kautta tällaisen lajitietokeskuksen, tai siis luonnontieteellisen keskusmuseon alaisuudessa toimivan lajitietokeskuksen kautta ja tämmöisen niin kuin lajipiste.fi-sivuston tietopankin kautta, ja sieltä niitä pystyy sitten organisaatiot niin kuin tavallaan tekemään näitä rajauksia ja lataamaan aineistoja, jos ei niitä sitten esimerkiksi metsävaraohjelmien ylläpitäjät ole jo valmiiksi ohjelmistoihin ladannut. Ja näiden aineistojen osalta on tosi hyvä muistaa, että ne tavallaan olennaiset karttatasot taas pidetään aktiivisina sekä siinä niin kuin suunnittelu- että toteutusvaiheessa. Ja että sitten siellä on riittävät niin kuin huomiot toteuttajilla niiden karttamerkintöjen lisäksi ja asianmukaiset nauhoitukset sitten kohteilla. Ja erityisesti jos on tällaisia talvihakkuita, missä näkyvyys on huono, niin sitten on tosiaan hyvä muistaa, että jos on tämmöinen erityisen arvokas paikka, niin kannattaa niitä heijastinnauhoja sitten semmoiseen kohteeseen käyttää.
No, hypätään näihin luonnonhoidollisiin polttoihin ja kulotuksiin, eli miten sitten turvataan tällaisten palaneesta puusta riippuvaisten lajien elinmahdollisuuksia täällä talousmetsissä. Ja tämähän oli nyt sitten tällainen tietyllä lailla kollektiivinen vaatimus, eli tämän noudattamista tarkastellaan aluetasolla, eli ei yksittäisten toimijoiden toteutuksen perusteella. Tässä vaatimuksessa tietenkin pyritään edistämään metsälajien monimuotoisuutta näiden palolajien ja hiiltyneestä puusta riippuvaisten lajien elinoloja parantamalla. Ja niitä parannetaan niin, että pyritään lisäämään metsän ja luonnonhoidollisilla kulotuksilla ja poltoilla sitä hiiltyneen puun määrää. Ja tietenkin ei pelkästään se puu, mikä on tärkeä palolajeille, mutta myös se tuli itsessään, eli on sellaisia lajeja, joiden esimerkiksi siemenet itää vasta sitten tietyssä lämpötilassa. Eli se vaatii sen tulen ennen kuin sieltä maaperässä olevat siemenpankit pääsee tavallaan niin kuin lähteä kasvuun. Ja tosiaan alueella sitten täytyisi vähintään yksi kulotus vuodessa tehdä per 200 000 hehtaaria sertifioitua metsää. Se ei ole mikään ihan hirveän iso lukumäärä. Tietenkin tässä huomioidaan se, että tällaisten varsinaisten kulotusten toteutus on aika haastavaa. Siinä täytyy nämä sääolot huomioida tosi tarkkaan. Siinä pitää olla niin kuin osaamista, eli täytyy tietää, mitä ollaan tekemässä. Täytyy olla kalustoa, että pystytään toteuttamaan. Täytyy olla työvoimaa, kaikki vakuutukset kunnossa sun muut. Tietenkin metsäomistajalta täytyy saada suostumus siihen ja miettiä, että miten sitten estetään, ettei tuli leviä sinne, missä ei ole tarkoitus polttaa. Ja tietenkin vielä justiinsa se ajoitus, että kun kesäaikaan poltetaan, niin täytyy olla sellaiset optimisääolot, eli siinä täytyy niin kuin sitä säätä sillä lailla niin kuin, seurata aika pitkäänkin, ja sitten kun se optimaalinen sääolo niin kuin toteutuu, niin silloin on niin kuin hommiin välittömästi ryhdyttävä, ja silloin täytyy saada mahdollisesti parhaaseen lomakauteen sinne se riittävä määrä tulenvartijoita ja jälkivartijoita sitten paikalle, niin nämä on aikamoisia ponnistuksia, kun näitä lähdetään tekemään. Mutta kuten todettu, niin näitä niin kuin tietyille lajeille tarvitaan. Nykyään meillä on Suomessa sellainen tilanne, että kun meillä on hyvinkin kattavat metsätieverkostot ja tietenkin paljon sisämaan vesistöjä, niin tällaisia luontaisia paloja ei enää niin kuin ihan hirveästi pääse syttymään, tai vaikka syttyy, niin ne harvoin leviää isoille alueille, mikä tietenkin sinänsä on niin kuin hirveän hyvä asia, että meillä ei tällaisia hallitsemattomia paloja pääse liian usein syntymään, mutta toki sitten näiden palolajien osalta on hyvä, että sitä pystytään hallitusti toteuttamaan, jotta ne myös täällä meidän alueilla pärjäisi. Ja koska tosiaan tällaisten varsinaisten isojen alojen kulotusten toteuttaminen on niin kuin haasteellista, niin sitten näihin kulotuksiin tietenkin sitten lasketaan myös tällaiset niin kuin pahderinteitä ja säästöpuuryhmien poltot, ennallistamispoltot, tai sitten myös niin kuin, ihan tällaisten yksittäisten säästöpuuryhmien poltot, sekä sitten niin kuin, jos kasketaan jotakin tällaisia perinne tai tehdään jotakin tällaista niin kuin perinnemuotoista kaskenpolttoa esimerkiksi, niin sellaiset soveltuu. Ja sitten toki tällaiset luontaiset metsäpalot, että jos sellaisia nyt sattuu käymään, niin ne lasketaan mukaan tähän kulutustavoitteeseen. Ja ehkä mitä nyt sitten toimijoiden on hyvä muistaa, niin kyllä tämä niin kuin säästöpuuryhmien poltto on tietenkin sellainen, millä kaikista niin kuin, ehkä niin kuin tehokkaimmin pystyttäisiin sitä niin kuin palaneen puun määrää lisäämään, koska nämä on tietyllä lailla niin kuin helppo, halpa ja turvallinen tapa saada sitä hiiltynyttä puuta metsiin. Eli jos esimerkiksi jo siinä hakkuuvaiheessa hyvinkin lähtee kyselemään maanomistajalta tai puukaupan yhteydessä, että olisiko metsäomistaja suosiollinen tällaiseen toimenpiteeseen ja
sitten sijoitettaisiin jollain tavalla sopivaan paikkaan keskelle sitä leimikkoa, se semmoinen sopiva ryhmä missä mikä sopis tällaiseen polttoon ja sinne jätettäisiin sitten sitä niin kuin palavaa puuta ja mahdollisesti hakkuutähteitä kerättäisiin, että saataisiin sinne pieni palo aikaiseksi ja sitten esimerkiksi keväthangilla käytäisiin, kun sinne on se pälvi siihen ryhmän ympärille tullut, niin jos saataisiin siellä silloin poltettua, niin se olisi mahdollisesti semmoinen toimenpide, mitä pystyttäisiin sitten laajemminkin toimijat ottamaan käyttöön ja hyödyntämään, että saatais myös näiden niin kuin varsinaisten kulutusten tavallaan lisäksi tuonne talousmetsiin sitä palanutta puuta muodostettua. Ja meillä on KMY:n sivuilla tällainen kulutustietopankki, jonne on sitten koostettu tietoa kulutusten tavallaan hyödyistä, kulutusten toteuttamisesta, ja sitten siellä on myös listaus yrityksiä ja yrittäjiä, jotka on sitten niin kuin jollain tavalla kiinnostunut kulutusten toteuttamisesta esimerkiksi, tai joilla on niin kuin kalustoa mahdollisesti, mitä pystytään tarjoamaan kulutuksiin, tai osaamista ja tuntemusta näiden aihepiirien liittyen, ja sieltä pystyy se edelleenkin sinne saa liittyä, jos on tällaista osaamista, ja sitä pyritään pitämään ajan tasalla. Eli hirveän tarpeellinen vaatimus nämä kulutukset ja samalla aika haasteellinen vaatimus, koska tässä on tällaisia käytännön realiteetteja tosi monta, miten pitää sitten niin kuin täyttyä ennen kuin voidaan tuikata metsää palaamaan. Mutta siirrytään tänne säästöpuihin, eli tämä on varmaan nyt sitten semmoinen ihan keskeisin vaatimus ja myös hyvin tällainen ehkä tunnetuin vaatimus, mitä pehkissä on. Tietenkin pätee aina kun ollaan puuta korjaamassa. Eli aina voimassa oleva vaatimus koskee kaikkia, ketkä metsätalouden toimenpiteitä PEFC-sertifioiduissa metsissä tekee. Ja metsäluonnon monimuotoisuuden turvaamiseksi kasvatus- ja uudistushakkuukohteissa sekä energiapuun korjuussa jätetään pysyvästi sekä eläviä puita että kuollutta puustoa. Ja sitten näiden säästöpuitten lisäksi monimuotoisuutta ja metsälajistoa turvataan säilyttämällä sekapuustoisuutta ja tiheikköjä. Eli kun siellä nämä tiheiköt ja sekapuustoisuus on, niin sitten se niin kuin puun korjuu lisäksi kyllä niin kuin laajentaa tämän vaatimuksen myös sinne ihan niin kuin taimikon hoidosta lähtien. Ja miksi säästöpuita nyt sitten jätetään, niin ne tietenkin tarjoaa suojaa ja ravintoa eliöille ja eri lajeille jo eläessään. Ja sitten kun säästöpuu kuolee, niin muodostuu sitä luonnon monimuotoisuuden kannalta arvokasta lahopuuta, mikä talousmetsissä on päässyt vähentymään tietenkin, kun sieltä yleensä perinteisesti kaikki puu on korjattu. Ja monet tällä hetkellä uhanalaiset metsälajit on riippuvaisia nimenomaan tästä niin kuin lahopuusta, ja nyt näillä säästöpuilla sitä lahopuuta pyritään lisäämään. Ja se tietenkin tarkoittaa, että myös nämä niin kuin elävät puut, mitä sinne jätetään, niin ne on tarkoitus jättää pysyvästi, eli niitä ei saa mennä sitten myöhemmäänkään korjaamaan, koska sen yksi ihan tällaisista niin kuin perustarkoituksista on nimenomaan se niin kuin lahopuun muodostaminen. Ja tietenkin nämä elävät puut, niin niissä tuossa seuraavilla dioilla käydäänkin, että millaisia niiden tulisi olla ja myös sitten noiden lahopuiden osalta tarkemmin, että miten niitä huomioidaan ja jos ei niitä ole, niin miten niitä sitten tehdään sinne lisää. No, kasvatus- ja uudistushakkuissa tulee säästää vähintään 10 elävää säästöpuuta hehtaarilla. Eli koskee sekä kasvatus- että uudistushakkuita. Ja säästöpuut saa keskittää leimikkotasolla ja niiden keskittämistä suositellaankin, jotta saataisiin tämmöisiä laajempia säästöpuuryhmiä, jotka on sitten niin kuin monimuotoisuusarvoiltaan yleensä järkevämpi ratkaisu kuin sitten yksittäiset säästöpuut. Ja säästöpuuryhmien paikkaa suunniteltaessa, eli sitten kun lähdetään hakkuuta suunnittelemaan, niin kannattaisi jo siinä vaiheessa miettiä, että minne ne mahdolliset säästöpuuryhmät
jätetään. Eli olisiko tällä leimikolla tällaista ekologisesti arvokasta paikkaa, johon nämä säästöpuut kannattaisi ehdottomasti niin kuin kaikki keskittää? Vai että onko semmoinen jollain tavalla tasapaksu, esimerkiksi jonkunlainen puhas männikkö, missä ei vaikka esimerkiksi ole minkäänlaista vesistöä tai arvokasta eli ympäristöä, mikä olisi sitten luonnollinen paikka sitten lisätä säästöpuilla sitä alueen kokoa, niin sitä tietenkin täytyy tehdä se, että miettii sen esimerkiksi, jos on jotain yksittäisiä arvokkaita säästettäviä puita, niin sitten niiden ympärille. Mutta tosiaan hyvä miettiä jo suunnitteluvaiheessa, että miten niitä kannattaisi lähteä jättämään. Ja sikäli mikäli kun niitä sitten ryhmiin jätetään, niin on hyvä muistaa, että niiden säästöpuitten tai säästöpuuryhmien maanpinta säilyy rikkomattomana, eli siellä ei saa käydä raivaamassa sitä aluskasvillisuutta tai pensaskerrosta, eikä myöskään sitten maanmuokkausta saa ulottaa sinne ryhmän sisälle. Ja maanmuokkauksessa tietenkin hyvä huomioida, että kun siinä, mikäli ne on tietenkin sitten hakuun jälkeen vielä pystyssä ne säästöpuut, niin jotta ne vielä siinä elävinä säilys, niin ei myöskään ihan hirveän läheltä niitä puita tulisi muokata. Yleensä nyrkkisääntönä sitä 2 metriä pidetään, eli siinä pyritään siihen, ettei vaurioidu ne elävien puitten juuret siinä ryhmässä. No millaisia puita sitten säästöpuiksi jätetään? Niin standardissa on tällainen listaus erityisesti säästettävistä puista, eli jos siellä leimikolla tällaisia puita on, niin silloin niin kuin lähtökohtaisesti ne, niin kuin niistä tavallaan muodostettaisiin ne säästöpuut. Ja siellähän on nämä petolintujen pesäpuut, niistähän tulee jo niin kuin lakienkin kautta tavallaan suojavelvoite. Sitten on järeitä katajia, vanhoja palokorosia puita, aiemman puusukupolven järeitä puuyksilöitä, esimerkiksi just jos on tämmöisiä yksittäisiä kilpikaarnamäntyjä siellä jäänyt. Ja sitten tällaisia muodoltaan poikkeuksellisia puuyksilöitä, jaloja lehtipuita, kookkaita haapoja, puumaisia raitoja, tuomia ja pihlaja, eli ei sellaisia sormenpaksuisia raippoja, vaan semmoisia, mitkä jo erottuu sieltä ja muistuttaa jo niin kuin enemmän puuta kuin semmoista pöheikköä. Tervaleppiä, kolopuita, metsohavaittuja hakoumispuita, niin ne on tällaisia ekologisesti arvokkaita puuyksilöitä, mitä tulisi säästää. Ja jos tällaisia ei ole siellä kohteella, niin sitten jätetään muita säästöpuiksi biologisen monimuotoisuuden kannalta hyödyllisiä ja rinnan korkeus läpimitaltaan vähintään 15 senttiä paksuja puita, joilla sitten olisi hyvät edellytykset kehittyä vanhoiksi puiksi, eli semmoiset, jotka sitten mahdollisesti vielä niin kuin useita vuosia tai vuosikymmeniä, jopa vuosisatoja sitten pystyisi siellä metsässä kasvamaan. Ja tietenkin näissä sitten välillä kohteet voi olla silleen, varsinkin jos ne on niin kuin jo aiemmin käsitelty niin, ettei sinne ole jätetty tällaisia niin kuin säästöpuuaihioita niin sanotusti esimerkiksi taimikuohoidon yhteydessä, ei ole lehtipuuta ja mahdollisesti sitten edellisen hakkuun säästöpuut on vaikka kaatunut myrskyssä ja siellä ei enää niin kuin eläviä niin kuin vanhemman sukupolven yksilöitä ole, niin sitten tietenkin lähdetään muodostamaan säästöpuuryhmiä niistä puuyksilöistä, mitä siellä kohteella on. Ja jos ei ole sellaista esimerkiksi lehtipuukuviota tai semmoista, mihin olisi rykelmään kasvanut paljon sellaisia niin kuin sopivan tavallaan tuohon säästöpuuksi jätettävän listan puita, niin sitten tietenkin säästöpuuryhmää voi niin kuin jossain tapauksessa miettiä myös esimerkiksi tällaisten yksittäisten puitten ympärille. Eli täällä nyt kuvassa esimerkiksi on tuollainen vanha järeä haapa, niin sitten jos tavallaan muuten leimikko on tuollaista tasasta kuusikkotalousmetsää, eikä siellä esimerkiksi ole minkäänlaista vaikka
pehmeämpään notkelmaan, missä sitten olisi jo vähän tällaista korpityyppistä elinympäristöä tai jotakin puroa tai jotakin uhanalaisen lajin elinpaikkaa tai jotain muuta, niin sitten sitä säästöpuuryhmää voisi vaikka lähteä kaavailemaan tällaisen yksittäisen puun ympärille. Tai sitten tuossa viereisessä kuvassa nyt on tällainen vähän niin kuin erikoisen muotoinen koivu, missä sitten on myös vähän kuusi aliskasvusta ja muutama muukin puulaji, niin sitten tuommoisen, että vaikka siinä nyt ei välttämättä sitten oiskaan jotain noita erityisen listan lajeja, niin sitten tämmöinen niin kuin monipuolinen ryhmä, jos löytyy, niin semmoisen voisi sitten niin kuin muodostaa säästöpuuryhmäksi. No ehkä vielä sitten pikkusen lisää tähän niin kuin sijoitteluun ja siihen niin kuin tavallaan, että minne niitä kannattaisi. Tietenkin hyvä, jos jo suunnitteluvaiheessa pystyy miettimään, mutta sitten tietenkin ilmeisesti jossain määrin myös kuskit niitä itsenäisesti suunnittelee, niin millaista ohjeistusta heille voisi sitten näihin säästöpuitten sijoitteluun antaa. Niin, ensinnäkin standardissa ei ole mitään tällaista ehdotonta sijoitteluvaatimusta, että siellä suositellaan tietenkin, että ne jätetään keskitettäisiin ja niin kuin jätettäisiin ryhmään. Mutta tietenkin hyvänä käytäntönä on sijoittaa ne niin, että niistä on monimuotoisuuden kannalta se suuri hyöty. Eli sinne tietenkin voidaan ajatella myös näin, että kun niillä jokaisella säästöpuulla on arvo, mikä sinne jätetään, niin sitten tavallaan, että sillä tavallaan kustannuksella saataisiin mahdollisimman suuri ekologinen hyöty, niin sitä kannattaa siinä niin kuin miettiä. Ja tietenkin hyvänä, jos siellä kohteella on arvokas elinympäristö, eli esimerkiksi joku tällainen lakielinympäristö, niin silloin sitä niin kuin elinympäristöä niin kannattaisi laajentaa niin, että keskittäisi säästöpuut sen niin kuin elinympäristöyhteyteen. Huomiona kuitenkin, että niin kuin sen elinympäristön rajauksen sisäpuolella olevia puita ei voi tulkita säästöpuiksi, eli ne säästöpuut täytyy jättää sen rajauksen ulkopuolelle. Mutta silloin saadaan se niin kuin olemassa oleva arvokas elinympäristö sitten niin kuin vielä niin kuin paremmin säilymään, kun siihen jätetään säästöpuita ekstraksi. Ja silloin, jos siellä niin kuin kohteella ei esimerkiksi ole mitään muuta arvokasta elinympäristöä kuin vaikka tämä yksi, niin silloin koko leimikon säästöpuut on ihan perusteltua keskittää sinne. No sitten, jos siellä kohteella tulee vastaan joku tällainen muusta maastosta selkeästi erottuva pienialainen maastonkohta, jossa sitten tämä maasto on niin kuin muodoltaan tai puustoltaan tai muulta kasvillisuudeltaan selkeästi tästä ympäröivästä metsästä tai tällaisesta niin kuin alueesta erottuva, niin silloin on ehkä, jos ei siellä taas ole näitä tällaisia muita arvokkaita eli ympäristöjä, mihin ne olisi jo niin kuin vieläkin perustellumpaa keskittää, niin silloin tällaiset kannattaa niin kuin varovaisuusperiaatteen mukaisesti sitten tehdä säästöpuuryhmiksi. Eli niissä on aina se mahdollisuus, että se erikoinen paikka onkin joku tällainen tavallaan esimerkiksi metsälakikohde, mitä ei vaikka olekaan karttaan merkitty, ja silloin siinä on aina niin kuin hyvä, jos sellaisen kohtaan pystyy säästöpuuryhmän jättämään, niin on ainakin sitten varmasti turvattu. Ja vaikka se ei mikään lakikohde olisikaan, niin se kuitenkin tällaiset aina pikkusen äärevät niin kuin paikat oli niitä niin kuin tavallaan kohteita, minne sitten tietynlaiset lajistot pystyy hakeutumaan, niin ne on aina ihan hyviä ja perusteltuja paikkoja säästöpuuryhmille. Ja sitten tietenkin on nämä vesistöjen ja avosoitten suojakaistat, ja erityisesti nyt niin kuin vesistöjä kyllä ne on niin kuin tietyllä lailla hirveän hyviä. Ihan jo sen takia, että siinä tietenkin siellä on suojakaistavaatimuksista puhutaan vielä tässä vähän myöhemmin, mutta siellä on tietenkin mahdollisuus siihen, että ne tavallaan suojakaistan puut lasketaan säästöpuiksi. Eli silloin ne kyllä on hirveän perusteltua myös niin kuin tavallaan sinne keskittää. Ja tietenkin kun erityisesti tällaiset niin kuin purot ja joet ja tällaiset, mitkä sitten niin kuin yhdistää esimerkiksi järviä toisiinsa, niin tietenkin sitten kun sinne jättää sitä suojakaistaa ja säästää puustoa, niin ne muodostaa sitten jo tällaisia käytäviä, mitä pitkin sitten mahdollisesti lajit pääsee liikkumaan alueelta toisille. Eli kyllä tällaiset niin kuin vesistöjen suojakaistat on tällaisia, missä sitten monta hyötyä niin sanotusti kohtaa. Ja sinne kyllä, niin kuin, jos jonkunlainen vesistö,
vesistökohteella on, niin silloin kannattaa ne säästöpuut sinne keskittää. Ja tietenkin myös näistä ehkä tällaisista, mitä äsken mainin, nämä tällaiset äärevät paikat, niin monestihan ne on myös korjuuteknisesti vähän haastavia paikkoja. Eli sit jos näyttää siltä, että ei halua jonnekin kosteeseen painanteeseen lähteä koneella rypeämään tai on jonkunlainen kallio tai kivikko, mistä on vaikea mennä, niin ne on aina hyviä säästöpuun paikkoja. Eli siinä taas kaksi tavallaan asiaa niin kuin kohtaa. Eli siinä vältetään sitä korjuuteknisesti haastavaa paikkaa ja monesti sitten tuetaan tällaista niin kuin ekologisesti pikkusen niin kuin muuta maastoa arvokkaampaa paikkaa. Lehtipuuryhmät, jos on siellä kohteella lehtipuuryhmiä, niin ne on aina hyviä säästöpuupaikkoja. Ja sitten jos on isoja leimikkoja ja ei esimerkiksi näitä aikaisemmin mainittuja ekologisesti niin kuin vielä arvokkaampia paikkoja on, niin sitten myös tämmöinen maisemallinen sijoittelu voi olla ihan hyvä ratkaisu, että esimerkiksi katkaistaan sitten sitä niin kuin leimikon niin kuin näkymää sillä säästöpuitten sijoittelulla. Ja tietenkin sitten, että jos ei niin kuin mitään tällaista erityistä ole, niin sitten varmasti hyvä jättää sinne, missä se on niin kuin, missä ei niin kuin ole korjuun tiellä ja missä se sitten tavallaan on kytkeytynyt siihen esimerkiksi naapurikuvioon. Eli jos vaikka naapurikuviolla onkin vähän vanhempaa metsää, niin sitten tavallaan sieltä mahdollisesti pääsisi tietyt lajit sitten jo pesiytymään niihin säästöpuihin, ja sitten kun se uusi metsä sitten kasvaa se hakatun tilalle, niin ne pääsisi sieltä sitten siirtymään taas sitten sinne, jos se naapurikuvio sitten myöhemmin esimerkiksi hakataankin. Mutta tietenkin hirveän tärkeää huomioida kaikki tällaiset niin kuin, tavallaan turvallisuuteen vaikuttavat seikat, että jos on sähkölinjoja, puhelinlinjoja, no puhelinlinjoja ei varmaan enää hirveän paljon ole, mutta sähkölinjat ja tällaiset liikenneväylät, tiet, niin sellaiset on huomioitava jo turvallisuuden takia, eli säästöpuita kyllä ei sitten niin kuin riskipaikkoihin tule jättää. Ja jos esimerkiksi tien varressa, monestihan näkee esimerkiksi haapoja sillä lailla, että ne kasvaa tien varressa, siihen varmaan valoa sen verran tulee, niin tietenkin haapahan on hirveän hyvä säästöpuu ekologisessa mielessä, mutta jos siinä on se riski, että se kaatuu, niin silloin täytyy tietenkin miettiä, että onko siinä se vaara, että esimerkiksi on vilkkaasti liikennöity tie ja niin pitkä puu, että se ihan blokkaa sen liikenteen, niin silloin on mahdollista tällaisessa perustellussa turvallisuutta niin kuin uhkaavassa tilanteessa, niin katkaista se puu ja jättää sitten se lappu siihen korjaamatta, niin silloin sen mahdollisesti tällaisessa niin kuin pystytään vielä sitten säästöpuuksi laskemaan, jos sillä on ihan konkreettisesti pystytty tai näytetään, että sillä on estetty tämmöinen niin kuin mahdollinen riski. Mutta sitten huomio, että jos siellä jossain muualla leimikolla, missä se kaatuminen ei suoraan vaaranna mitään rakennetta tai esimerkiksi liikennettä, niin silloin säästöpuita ei toki niin kuin, tapeta, koska niiden on tarkoitus jo elävänä sitten tarjota sitä ravintoa ja muuta, ja ne saa sitten luontaisesti siellä kuolla sitä aikaa, kun kuolevat. No sitten oli vielä nämä muinaismuistot, tämmöinen erityishuomio, eli sitten jos on kohde, jossa on muinaismuistoja, niin siihen tuleekin sitten tällainen niin kuin erityinen niin kuin, huomiointiohje, eli silloin säästöpuita ei tulisi sijoittaa muinaismuistojen päälle, vaan ne sieltä sitten kaadetaan pois, koska monesti ne juuret sitten vaurioittaa sitä muistoa, ja erityisesti jos siihen se yksittäiset puut tai sitten säästöpuuryhmä jää ja ne tuulelle kaatuu, niin ne juuret sitten, kun jos puu juurinen kaatuu, niin siellä se muisto voi olla kyllä se tosiaan entinen siinä vaiheessa. Eli siellä suositellaan, että puut kaadetaan muistojen päältä, eli säästöpuut sitten keskitetään jonnekin muualle. Toki siihen läheisyyteen voi laittaa siinä, missä ei enää ole riskiä siitä, että se kaatuva puu sen muiston tuhoaa. No, säästöpuitten dokumentoinnista. Standardissa ei ole tällaista niin kuin suoraa vaatimusta, missä niin kuin vaadittaisiin, että säästöpuut täytyisi jonnekin niin kuin kirjallisesti merkitä, mutta tämä olisi kyllä silleen niin kuin, tietyllä lailla helpottaisi hirveästi toimintaa. Eli käytännössä sitten, kun esimerkiksi vaatimusten mukaisuutta valvotaan, niin tietenkin siinä niin kuin
olisi hyvä, että olisi jonkunlainen dokumentaatio siitä, minne ne säästöpuut on jätetty. Ja tietenkin myös siitä näkökulmasta, että kun säästöpuut on tarkoitettu jätettäväksi pysyvästi, eli jos ne esimerkiksi sitä hakkuun jälkeisestä niin kuin tuulikuormasta selviää ja pysyykin siellä pystyssä ja metsä kasvaa sitten niin kuin viereen ja sitten siellä onkin vaikka jotakin mäntyjä, jotka voi elää niin kuin todella, todella, todella vanhoiksi ja ne siellä sitten seuraavassakin hakkuussa vielä on pystyssä ja elävinä, niin silloinhan ne täytyisi myös siellä tavallaan huomioida. Niin silloin on aina hyvä tavallaan niin kuin, mahdollisesti olla se tieto siitä, että missä se ryhmä on ollut. Tietenkin käytännössähän tämä tarkoittaa sitä, että se täytyy olla se tieto metsäomistajalla ja mahdollisesti sitten metsäomistaja siinä seuraavassa toimenpiteessä niin kuin osaa kertoa, että minne ne säästöpuut jätettiin. Eli käytännössä tällainen toimijalta toiselle tapahtuva tiedonsiirto ei tällä hetkellä ole niin kuin suoraan automaattisesti mahdollista. Eli siinä yleensä sitten se metsäomistaja on välikätenä, jotta tämä tieto saadaan siirrettyä. Ja tietenkin tässä nyt sitten ehkä niin kuin kaikista tärkein on nämä niin kuin taimikohoidon työvaiheet, eli kun taimikkoa raivataan ja siellä sitten jätetään tällaisia tiheikköjä raivaamatta, niin tieto niistä, eli sitten kun tulee ensiharvennus, niin voikin olla jo vähän haastavampi erottaa, että mikä kohta oli se niin kuin taimikohoidossa jätetty tiheikkö, mistä oli tarkoitus tulla säästöpuuryhmä. Niin semmoinen voi olla vaikea sieltä sitten niin kuin koneesta käsin ehkä hahmottaa. Että tällaiset tietenkin, että jos on tällainen joku kilpikaarna, mänty, tavallaan ryhmä, niin semmoisenhan nyt sitten aika nopeasti kyllä ymmärtää, että nämä nyt on jotakin muutakin kuin sitä ehkä korjattavaa puustoa, mutta sitten nämä niin kuin taimikohoidossa jätetyt tiheikkökuviot, niin sellaisissa tietenkin aina on se haaste, että miten ne saadaan sitten ensiharvennuksissa ja siitä eteenpäin säästettyä. Ja toki kasvatushakkuilla myös, että jos kasvatushakkuilla johonkin säästöpuuryhmä jätetään, niin miten se vielä tunnistetaan sitten päätehakkuulla. Niin tämän takia olisi tietenkin tärkeää, että se tieto siirtyisi. Ja metsäomistajien kannalta tietenkin vielä sitten tällainen, niin siinä, jos hakkuu yhteydessä esimerkiksi kerrotaan metsäomistajalle, että minne se säästöpuu jätettiin ja ryhmä jätettiin, niin tavallaan on hyvä tilanne muistuttaa siitä, että ne tosiaan oli pysyvästi tarkoitettu jätettäväksi, eli siellä ei ole metsäomistajalla, koska hänkin on sertifiointiin sitoutunut ja sen metsänsä ilmoittanut, niin silloin sieltä ei sitä niin kuin säästöpuuta saa sen hakkuun jälkeenkään käydä korjaamassa esimerkiksi polttopuuksi, vaan se on jos halutaan polttopuuta tehdä, niin silloin sinne täytyy sen verran ekstraa jättää, että sinne ne niin kuin varsinaiset säästöpuut pystytään jättämään. Nämä on tällaisia muutamia huomioita tähän dokumentointiin liittyen. No miten sitten kuolleet puut? Tämä niin kuin tietty määrä näille kuolleille puille. Eli kasvatus- ja uudistushakkuissa tulee jättää vähintään 10 kuollutta puuta hehtaarille. Ja kuolleella puulla tarkoitetaan rinnankorkeusläpimitaltaan yli 20 senttiä paksuja keloja ja muita kuolleita pystypuita, pökkelöitä ja maapuita. Ja myös tällaiset sammalen peittävät maapuut lasketaan, jos se läpimitta on vielä sillä lailla arvioitavissa. Ja pystytään sanomaan, että siinä tällaiset niin kuin kriteerit täyttävä puu on. Ja tietenkin heti niin kuin tulee mieleen, että monesti esimerkiksi kasvatushakkuilla niin ei lahopuuta ole niin paljon pystyssä tai maapuuna, että se tämän vaatimuksen täyttäisi, ja varsinkaan tällaista niin kuin tarpeeksi järeitä lahopuuta, niin silloin tulee tehdä tekopökkelöitä, katkaista puu niin, että se kuolee ja rupeaa muodostaa nopeassa tahdissa sitä lahopuuta. Ja niillekin on tällainen niin kuin vähimmäismäärä. Eli jos ei sitä kuollutta puuta tosiaan 10 kappaletta ole, niin silloin on tehtävä vähintään 2-5 tekopökkelöä hehtaaria kohden erityisesti lehtipuisto. Ja tämä on tietenkin vähän haastava aina, jos on tällainen 2-5, mutta kyllä sitä, niin kuin, että 2 sieltä on vähintään löydyttävä. Et siinä kyllä on niin kuin se ehdoton minimi. Ja tietenkin, jos ei siellä ollenkaan sitä luontaista lahopuustoa ole, niin silloin kyllä se niin kuin kannattaa pikkusen ehkä enemmänkin jättää. Suositellaan tietenkin, että
ne varsinkin kasvatushakkuilla monesti ne tavallaan tekopökkelöt, mitä tehdään, niin ne ei hirveän järeitä ole. Ja siinä sitten, että jos sinne ihan vaan muutama yksittäisen tekee, niin se aika nopeasti sieltä lahoo pois. Eli sillä sitten pyritään saamaan kuitenkin sen verran, että se lahopuun jatkumo säilyy sen aikaa, että sinne sitten mahdollisesti syntyisi esimerkiksi hakkuussa jätetyistä säästöpuista niitä lisälahopuita. No, huomiona, että tämä tekopökkelö tehdään aina elävästä puusta, eli tosiaan kuollutta puuta ei voi tehdä tekopökkelöksi, koska se tavallaan on jo niin kuin kuollut, se on jo muodostamassa tai jo muodostanut lahopuuta. Eli jos halutaan lisätä lahopuuta, niin kyllähän se tietenkin täytyy silloin elävästä puusta tehdä. Nämä tekopökkelöt on 2-5 metrin korkeudelta katkaistavien puitten tyviosia. Ja tässä oli nyt tällainen, että sitä latvusta ei ole pakko niin kuin säästää pelkin puitteissa, mutta toki monesti tilanne on se, että se latvus ei välttämättä enää ihan hirveästi tuo rahaa siihen niin kuin hakkukassaan, vaan sillä voi olla sitten niin kuin ekologisesti suurempi arvo. Eli kyllä siitä niin kuin hyötyä on siinä niin kuin jätettynä, mutta toki siitä ei ole niin kuin ehdotonta velvoitetta standardissa. Ja uudistushakkuissa nämä tekopökkelöksi katkaistavat puut on vähintään 15 senttiä rinnan korkeudelta. Ja kasvatushakkuissa ei ole ehdotonta läpimittaa tai ei oikeastaan ole mitään läpimittavaatimusta. Ja se tulee jo osittain siitä, että siellä ei välttämättä sitten ole lähtökohtaisestikaan sellaista puustoa, joka täyttäisi tämmöisen niin kuin läpimittavaatimuksen. Mutta toki hyvä huomioida, että kyllä sen niin kuin olisi hyvä sitä luokkaa olla, kun siellä se käsiteltävä puusto muutenkin. Ja toki sitten niin kuin lehtipuista niin kuin nämä suositellaan tekemään, koska se lehtilahopuusto erityisesti on sellaista, mitä puuttuu ja mikä olisi arvokasta monelle eri lajille. Sitten se huomioida, kun näitä tekopökkelöitä tekee. No, tekopökkelöiden sijoittamisesta ehkä sen verran, että niitä kannattaisi jättää sinne niin kuin säästöpuuryhmien yhteyteen sekä kasvatushakkuilla että niin kuin päätehakkuilla. Eli käytännössä sit jos kasvatushakkuilla säästöpuita jättää, niin tietenkin miten niitä siellä konkreettisesti jätetään, niin hyvä sielläkin olisi, että ne mietittäisiin, että missä ne tavallaan muodostaisi sellaisen ryhmän ja jätettäisiin sitten esimerkiksi se ryhmä kokonaan niin kuin harvennuksen ulkopuolelle, eli se olisi vähän niin kuin muuta metsää tiheämpi, jos ei ole esimerkiksi ihan selkeä tällainen niin kuin just joku suojakaista tai joku muu, että on tämmöinen hyvin, hyvin tasalaatuinen leimikko, niin sitten jätetään ryhmä harventamatta, vaikka se sitten koostuisikin esimerkiksi ihan puhtaasti männyistä, jos ei siellä niin kuin mitään muuta puulajia ole, niin sitten tällaisen ryhmän yhteyteen niin sitten tekee samalla näitä tekopökkelöitä, niin tietenkin ne auttaa ensinnäkin jo siinä, että hahmottaa, että missä se ryhmä on, ja sitten se muodostaa myös lahopuuta sinne ryhmään, missä sitten mahdollisesti tulevaisuudessa muitakin hyötyjä on. Ja samalla tavalla uudistushakkuilla on hyvä jättää aina tällaisten niin kuin säästöpuuryhmien yhteyteen myös nuo niin kuin tekopökkelöt. Mutta toki jos jotain yksittäisiä puita siellä on, ja ne sopii katkaistaviksi pökkelöiksi, niin voi niitä toki muuallekin tehdä, jos ei esimerkiksi siinä säästöpuuryhmän yhteydessä sitten sopivaa ole. No sitten metsätuhopuitten hyödyntäminen säästöpuina, eli täällä vaatimuksessa on tällainen niin kuin kirjaus, että tuoren metsätuhon seurauksena syntynyt vahingoittunut puu voidaan laskea mukaan siten, että vahingoittuneiden eläviä ja kuolleiden säästettävien puiden kokonaismäärä yhteensä on vähintään se 20 kappaletta hehtaarilla. Näissä on tietenkin aina muistettava, että tämä metsätuholaki oli sellainen, joka ajaa tämän niin kuin tavallaan standardin yli. Eli sit jos siellä sitä kuorellista tuoretta havupuuta on yli 10 kuutio hehtaarilla, niin silloin täytyy niin kuin sieltä metsätuholain mukaisesti sitten sen ylittävä puusto korjata.
Ehkä näihin niin kuin kasvatushakkuisiin vielä liittyen, kasvatushakkuiden säästöpuihin, eläviin säästöpuihin, niin tietenkin hyvä aina pitää mielessä, että kun kasvatushakkuissa säästöpuita tai kasvatushakkuita tehdään, niin tavallaan ne jäävät puustothan sitten lopulta on niitä, jotka sitten muodostaa sen säästöpuun sitten siellä niin kuin uudistushakkuissa, jos tällaisesta niin kuin jaksollisesta metsän kasvatuksesta puhutaan. Eli silloin ihan jo ensiharvennukselta asti olisi erityisen hyvä, että sinne jätettäisiin tällaisia, niin kuin, jos siellä lehtipuukeskittymiä on tai tällaisia alueita, missä sitten lehtipuustoa kasvaa siellä esimerkiksi männyn tai kuusen välissä, niin ja jos on esimerkiksi hieskoivua jossain rykelmässä, jossakin notkelmassa, niin nämä on niin kuin, tavallaan, jos ne siellä niin kuin harvennuksissa säästetään niin sitten, ja mahdollisesti ne sitten siellä uudistushakkuulla on, niin sitten tavallaan siellä olisi näitä ekologisesti arvokkaita puita ensinnäkin, mitä voitaisiin säästöpuiksi jättää, ja sitten tavallaan myös sitten niin kuin, tavallaan siellä uudistushakkuussa jää sitä ehkä niin kuin taloudellisesti ei niin arvokasta puuta. Eli käytännössä, jos sieltä niin kuin jo kasvatushakkuissa kaikki tällainen lehtipuusto ja ehkä niin kuin ekologisesti arvokas puusto, mutta ei niinkään taloudellisesti arvokas puusto korjataan pois, niin silloinhan se tarkoittaa sitä, että päätehakkuulla on jätettävä sitten sitä niin kuin mahdollisesti ensiluokkaista tukkipuuta. Eli kasvatushakkuille hyvä tällaiset asiat huomioida, osittain toki jo taimikonhoidossa. Mutta hypätään tänne niin kuin tiheikköihin, eli käytännössä nyt sitten niin kuin taimikonhoidon työvaiheisiin, eli monipuolisen lajiston ja riistaeliolosuhteiden turvaamiseksi kaikissa metsänkäsittelyvaiheissa säilytetään tiheikköjä silloin, kun niitä esiintyy luontaisesti kuviolla. Ennen puhuttiin riistatiheiköistä, nyt on ihan vain yleisesti tiheikkö nimityksenä. Ja nämä tiheiköt on pienialaisia, lajistolle suojaa tuovia puuryhmiä. Ja tiheikö on hyvä olla puustoltaan monilajinen, sisältää kuusia ja olla kooltaan minimissään 10 neliötä. Eli käytännössä tämä minimivaatimus on tavallaan sellainen, että jos siellä kohteella on edellytyksiä sille, että tällainen 10 neliömetrin tiheikkö on muodostunut, niin silloin sen täytyy se 10 neliö kyllä olla. Mutta toki näissä esimerkiksi karumilla kasvupaikoilla voi olla, että tällaista näinkään iso tiheikkö ei ole muodostanut, tai sitten on voinut olla, että jossain aiemmassa käsittelyvaiheessa ei niitä aihioita ole jätetty, ja sitten sen takia siellä ei niin kuin aluskasvillisuutta ole, tai pensaskerrosta, niin silloin siellä ei tietenkään ole, ja sitten ne on mahdoton sitä niin kuin taikookaan. Mutta jos edellytykset on, niin silloin on hyvä huomioida näitä pinta-alavaatimuksia. Ja myös niin kuin sitten niin kuin hakkuissa, kun tavallaan tämä vaatimus tietenkin koskee kaikkia työlajeja, niin hakkuissa nämä tiheiköt sitten niin kuin tavallaan muodostuu automaattisesti säästöpuuryhmiin, jos siellä niin kuin tavallaan sitä aluskasvillisuutta ei esimerkiksi ennakkoraivauksessa ole käyty raivaamassa. Ja samoin hyvä huomioida sitten näissä taimikonhoidon työvaiheissa ja maanmuokkauksessa ja uudistamisessa, että tavallaan jos siellä ne aiemmassa hakkuussa on jätetty säästöpuuryhmä, niin sitten se jätetään se alusta käsittelemättä, jotta sinne se niin kuin luontainen tiheikkö pääsisi syntymään tai siellä pysymään. Ja varsinkin taimikonhoitovaiheessa tämä niin kuin tiheiköiden sijoittelu on niin kuin tietenkin ensiarvoisen tärkeää, että minne niitä kannattaisi jättää, jotta sitten tulevaisuudessa olisi mahdollisimman hyviä säästöpuuryhmäaihioita. Ja tässä vähän samalla tavalla, että jos siellä kohteella on niin kuin tuossa niin kuin kasvatus ja niin kuin tavallaan niin kuin, siis säästöpuiden osalta niitä paikkoja jo lueteltiin, niin jos tällaisia arvokkaita tai kohteesta niin kuin, kohteelle vähän tällaisia niin kuin spesifejä paikkoja löytyy, niin ne on aina hyviä paikkoja. Mutta jos ei mitään tällaista erityiskohetta ole tai erityispiirrettä, niin sitten hyvä miettiä, että missä se sitten mahdollisesti hakkuussa olisi sopivassa paikassa ja vähiten esimerkiksi korjuun tiellä. Ja tietenkin aina se optimitilanne on se, että silloin taimikonhoidossa jätetty tiheikkö kehittyisi ajan myötä säästöpuuryhmäksi. Ja tietenkin siellä jo hyvä muistaa se, että jos sieltä kaikki lehtipuu ja esimerkiksi pihlajat, hieskoivut ynnä muut raivataan pois, niin silloinhan niitä ei monesti sitten säästöpuiksikaan ole.
ole enää kerennyt muodostua, eli käytännössä sitten tarkoittaa sitä, että myöhemmin säästöpuut jätetään kasvatettavista puista. No, tässä on yksi kuva tällaisesta aika kivasta tiheiköstä, että mitä niin kuin voi muodostua sitten säästöpuuryhmään tai mitä on niin kuin hakkuussa jo pystytty huomioimaan, eli haapahan oli hyvä säästöpuulaji, se on semmoinen avainlaji, mikä tarjoaa elämänä jo hyvinkin paljon erilaisille lajeille ravintoa ja kuollessaan sitten sitä sellaista lahopuuta, mikä hyödyttää emmonia. Haapa kasvaa myös tosi isoksi monesti ja pysyy aika hyvin pystyssä myös hakkuu aukealla, eli se sieltä sitten tulee runsaasti lahopuuta yleensä ja kehittyy. Ja sitten tässä niin kuin on kuvassa näkyy myös koivua tuolla taustalla ja kuusia on, ja kenttäkerroksessa tai pensaskerroksessa on sitten kuusen tainta. Ja näkyypä ehkä kataajaakin oleva, eli monipuolinen on eri puulajeja, on eri kokoista puustoa, pensaskerros on tiheä, eli siinä sekä se suoja että ravinto sitten tulee tavallaan huomioitua. Niin jos jotain tämän tyyppisiä niin kuin, piirteitä sieltä niin kuin, hakattavalta kuviolta esimerkiksi löytyy, niin tällaiset on hyvä niin kuin, sitten muodostaa säästöpuuryhmäksi. No, tässä on hakkuussa hyvin jätetty säästöpuuryhmät, tavallaan hienosti haavat säästynyt ja niin kuin huomataan, niin ne on pysynyt myös pystyssä. Ja siihen on sitten jo seuraava puusukupolvi käyty istuttamassa ja taimikohoitokin tehty, mutta tässä tietenkin nyt sitten huomataan heti, että siellä on kyllä käynyt sekä muokkaaja että istuttaja, että sitten myös taimikon raivaaja niin tuolla säästöpuuryhmän sisällä, eli käytännössä siellä on sitten vähän menetetty sitä tiheikköominaisuutta, että säästöpuut toki hienosti jäänyt, ja yhden alla nyt näkyy vielä muutama tuollainen alikasvuspuusikin olevan, mutta tietenkin tällaista on nyt sitten tiheikön kannalta vähän haastava ajatella, eli näissä on hyvä aina tavallaan kaikissa työlajeissa huomioida, että mitä sieltä pitikään säästää. No sitten vielä tietenkin tämä kohdekohtaisuus, eli voi olla, että on hyvinkin tällaisia reheviä kohteita, missä sitä tiheikköä tosiaan on, ja aliskasvosta ja on kerroksellisuutta, ja missä on helppo jättää säästöpuuryhmiä, missä on helppo jättää tiheikköjä. Mutta sitten on tämmöisiä karumpia kohteita tai mahdollisesti kohteita, missä on sitten aikanaan raivattu sitten ne kaikki lehtipuu ja muu pois, niin sitten jos tämmöinen kohde tulee hakkuuseen, niin aika harva se, tai aika niin kuin siis haastavahan sinne sitä tiheikköä on jättää, eli käytännössä tätä tarkoittaa nyt sitten se, että oikeanpuoleisessa kuvassa, että jos se kohde niin kuin tiheiköt mahdollistaa, eli tuommoisessahan se ei oikein sitten mahdollista, jos ei siellä sitä niin kuin luonnostaa ole tai ei ole aiemmissa toimenpiteissä annettu kehittyä. Ja vasemmanpuoleisessa kuvassa on myös tuollainen, missä nyt on pientä tuollaista kenttäkerroksen kasvillisuutta, että ei, niin kuin, ei hirveästi, mutta mitä siellä on, niin hyvä sitten jättää tavallaan semmoinen lämpäre tavallaan koneen koura ulkopuolelle ja kaikkien toimenpiteiden ulkopuolelle, niin se on sitten heikko ja säästöpuuryhmä samalla. No, sekapuustoisuus. Luontaista sekapuustoa säilytetään kaikissa metsätalouden toimenpiteissä, eli jo siellä sitten niin kuin taimikon raivauksessa ja ensiharvennuksilla. Ihan siellä niin kuin taimikon perkausvaiheessa, niin siellä se ei ole ihan niin kriittinen, koska se kerkeää sieltä kyllä sitten vesoa vielä ennen varsinaista taimikon raivausta, mutta viimeistään siinä taimikon raivausvaiheessa niin täytyy huomioida, että siellä niin kuin, jos siellä niin kuin luontaisesti sekapuustoa kasvaa, niin silloin sinne pitäisi sitä niin kuin myös jättää. Ei ole mitään sellaisia ehdottomia niin kuin, prosenttivaatimuksia, mutta käytännössä niin kuin, sitten taas niin kuin jos hakkuilla esimerkiksi katsotaan, että paljon siellä koivun kantoja vaikka näkyy, mutta ei juurikaan koivuja pystyssä, niin se on ehkä vähän sitten sellainen suoritus, missä sitä ei ole oikein huomioitu, että kyllä siellä niin kuin niitä pitäisi sitten silmiin hyvinkin sattua. Ja sekapuustoisuus tarkoittaa, että metsässä on pääpuulajin lisäksi yhtä tai useampaa puulajia. Ja tietenkin, että niitä lehtipuita sinne jätettäisiin. Kaikkiallahan tämä ei taas ole mahdollista, että jos siellä jossain aiemmissa toimenpiteissä ei ole vaikka taimikon raivauksessa jätetty sitä lehtipuuta, eikä sitä ole sitten enää sinne kerennyt syntymään, niin vaikea on jättää. Mutta toki sitten, jos on vaikka kuusta ja mäntyä, niin jätetään sitten niistä molempia.
Ja tietenkin tuossa on aina hyvä muistaa, että jos ollaan rehevillä paikoilla tai varsinkin Etelä-Suomessa, jossa on jo esimerkiksi jotakin jalompia lehtipuita, niin niitä on sinne hyvä jättää, jos niitä on ilmestynyt. Mutta hypätäänpä nyt, meillä aika kulkee, niin hypätään tänne suoluonnon monimuotoisuuteen. Tämä säästöpuut oli ehdottomasti nyt niin kuin tämä osio, missä meni kaikista eniten aikaa, mutta sitten on vielä nämä vesistöt ja suot, missä on juttuja, niin vähän vielä niille. Eli luonnontilaisten soitten säilyminen turvataan ja suometsien ja hoidossa huolehditaan vesien suojelusta sekä edistetään näitä ilmastoystävällisiä käytäntöjä ja näitä suoekosysteemille tyypillisiä elinympäristöjä sitten pyritään turvaamaan. Ja täällä vaatimuksissa on, että avosoitten sekä ennallistumaan jätettävien soitten reunaa jätetään selkeästi muusta maastosta erottuvilla vaihettumisvyöhykkeillä vähintään 10 metriä leveä suojakaista, joilla sallittuja ovat vain poimintahakkuut ja johdeojan kaivuu vesien palautustarkoituksessa niin kuin ojitusten vuoksi kuivahtaneelle suolle tai siis suojelu- tai muulle luonnontilaiselle suolle. Eli jos on tällainen niin kuin ennallistamistilanne, missä halutaan siis palauttaa eli ympäristö sellaiseen alkuperäiseen tilaan, niin silloin voidaan sitä vettä johtaa ojaa pitkin, mutta metsätalouden niin kuin vuoksi niin ei sitten enää täällä suojavyöhykkeellä kaivella tai puun kasvun lisäämiseksi niin ojia. Ja tällä suojakaistalla pensaskerros säästetään ja siellä ei maata muokata. Ja tosiaan näissä suojakaistoilla nyt pehkillä on tällainen niin kuin mahdollisuus keskittää ne leimikon säästöpuut sinne suojakaistalle. Ja se onkin sellainen niin kuin perusteltu paikka niille, koska ne on monesti nämä suojakaistat monella tapaa niin kuin ekologisesti arvokkaita paikkoja. Ja vaihettumisviirteen, vyöhykkeen ominaispiirteet. Tällä vaihettumisvyöhykkeellä tarkoitetaan suojakankaan välissä olevaa tällaista kaistaletta, jossa se niin kuin puusto lähtee niin kuin muuttumaan kohti sitä niin kuin sitten avosuota, missä puita ei enää oikeastaan ole ollenkaan tai ne on hyvin kituja. Ja tämän vaihettumisvyöhykkeen ominaispiirteitä on monilajinen ja kerroksellinen puusto. On myös tapauksia, missä tietenkin, varsinkin jos ollaan karummilla kohteilla, niin eihän siellä sitten välttämättä ole kuin esimerkiksi mäntyä. Mutta sitten jos on yhtään esimerkiksi niin kuin rehevämpää, niin sitten siellä monesti tulee jo vaikka koivua tai leppää sekaan. Ja sitten on varpukasvillisuutta ja sitten se maaperä on tällaista niin kuin kosteata, eli siellä tällaista suokasvillisuutta esiintyy. Ja nämä vaihettumisvyöhykkeen huomiointi, niin se hyödyttää sekä metsälajistoa että sitten suolajistoa. Ja erityisesti nämä on niin kuin hyviä paikkoja tällaisille niin kuin metsäkanalinnuille, koska siellä on taas sitten niin kuin niille ravintoa ja suojaa. Eli niissä monesti tämä tavallaan vaihittumisvyöhyke on vähän sitä ympäröivää maastoa niin kuin tiheämpi ja siellä se niin kuin kenttäkerros on vähän korkeampi kuin muualla. Eli se on niin kuin niiden tavallaan se ekologinen peruste. No sitten, miten ojituksissa, jos lähdetään suunnittelemaan kunnostusojituksia, niin ihan ensinnäkin, tai jos vielä on alueita, missä ei aiemmin ole ojitettu, niin sitten heti muistetaan se, että jos on vielä tällaisia aikaisemmin ojittamattomia soita tai sellaisia, mitkä on jo palautunut luonnontilaiseksi, niin niitä ei enää niin kuin lähdetä ojittamaan, eli uudistusojitusta ei enää tehdä. Ja sitten myöskään tällaisia niin kuin luonnontilaisia tai sen kaltaisia soita ei myöskään oteta tällaisten niin kuin energiapuuviljelmien käyttöön, jos tällaisia, näitähän ei nyt ihan hirveitä määriä varmasti ole, mutta, tai energiapuuviljelmiä ylipäätään, mutta niitä ei sellaiseen hyödynnetä. Ja sitten kunnostusojituksissakin, että jos mietitään, että lähdetäänkö ojia kunnostamaan, niin niitä kunnostetaan vain silloin, jos se aiempi ojitus on selkeästi sitten parantanut sitä puuston kasvua. Ja jos ne niin kuin jos se tavallaan ojituskohde, aiemmin ojitettu kohde tulkitaan tälleen puuntuotannollisesti vähätuottoiseksi suoksi, eli siellä se kasvu ei tavallaan toteudu vaatimusten mukaisesti, niin silloin ne jätetään ennallistumaan. Eli silloin katsotaan, että se taloudellinen hyöty ei ole niin suuri, joka sitten olisi, kun se kohde jätettäisi kokonaan metsän käytön ulkopuolelle. Eli sellaiset kohteet niin kuin rajataan ojitusten ulkopuolelle.
No, mutta entä sitten sellaiset, meillähän on paljon turvemaiden metsiä, mitkä on aiemmin ojitettu ja soita, ja jotka tietenkin on sitten lisännyt Suomessa metsien kasvua ja mitkä tuottaa puuta hyvin, niin mitä siellä sitten huomioidaan? No, ensinnäkin nämä täytyy hirveän hyvin suunnitella, eli ei lähdetä silleen soitellen sotaan, vaan täytyy tehdä suunnitelma, missä on sitten tämä vesien suojelu huomioitu. Ja kaikki tällaiset vesiensuojelutoimenpiteet on toteutettava sen suunnitelman mukaisesti ja tarkoituksenmukaisella tavalla. Eli tavallaan tällaisista ojitustoimenpiteistä aina pääsee sitä niin kuin kiintoaineista tietenkin ojia pitkin eteenpäin. Ja siellä on sitten varmistettava, että on riittävät toimenpiteet, ettei se kiintoaine pääsi sitten ojia pitkin vesistöihin. Ja kaikista tällaisista vähästä suuremmista kunnostusojitus- ja ojitusmätästyshankkeista, silloin kun sitä vettä johdetaan alapuoliseen vesistöön, niin tulee tehdä vesilain mukainen ilmoitus ELY-keskukselle. Ja näihin jotakin nyrkkisääntöjä tietenkin löytyy, mutta ei ole mitään sellaista ehdotonta niin kuin alarajaa, että mikä olisi vähästä suurempi, koska se alapuolinen se vesistö ja se tavallaan ympäristö vaikuttaa tosi paljon siihen, että millaiset mahdolliset vaikutukset sillä ojituksella on, eli silloin kannattaa mahdollisesti sinne paikalliseen ELY-keskukseen olla yhteydessä, kun lähtee arvioimaan. Ja käyttää erilaisia kartta-aineistoja ja karttapintoja apuna siinä suunnittelussa. Ja kaikilla toimijoilla tulisi olla, jotka siis ojituksia suunnittelee ja toteuttaa, niin tällainen tarkoituksenmukainen ohjeistus niin kuin sekä tietenkin ojitusmenetelmistä, mutta myös sitten niin kuin turvemaiden metsien käsittelyyn liittyen, eli sitten myös maanmuokkaukseen ja hakkuutoimenpiteisiin liittyen, eli missä sitten huomioidaan tämmöinen turvemetsien käsittely. Ja ohjeistuksen tulee perustua ajantasaiseen tietoon, ja sen laadinnassa tulee ottaa huomioon soiden käsittely, ilmastovaikutukset, ja näitä varmasti löytyy esimerkiksi sitten metsänhoidon suosituksista tai muista ohjeistuksista. Ja turvemailla tietenkin tämä yksi tällainen, niin kuin mitä tuolla ohjeistuksissa kerrotaan, niin on tietenkin nämä kaikki tällaiset niin kuin, peitteisen metsän käsittelyn kasvatustavat, mitä voidaan sitten mahdollisesti hyödyntää. Mutta hypätäänpä, meillä aika juoksee, niin hypätään tänne vesistöihin. Se on toinen ehkä tällainen, mikä herättää paljon kysymyksiä ja mielenkiintoa. Niin tietenkin nyt metsätaloudessa pyritään vesistöt huomioimaan. Metsätaloudella on historiassa ollut aikamoisia vesistövaikutuksia, ja nyt tällaisilla niin kuin erilaisilla suojakaista vaatimuksilla pyritään siihen, että vesistöjen tilaa saatais sitten niin kuin parannettua, eikä ainakaan sitten niin kuin enää edelleen heikennettäisi. Eli vesistöjen sekä varjostusta ja monimuotoisuutta turvaava suojakaista, jossa säilytetään kasvillisuuden kerroksellisuus. Ja tosiaan tämän niin kuin suojakaistansa, niin kuin, että saa niin kuin useampi tarkoitus, että miksi näitä suojakaistoja jätetään, ja siinä se ykkösenä tietenkin on jo se niin kuin ravinteet ja kiintoaines, mitä pyritään estämään sen suojakaista avulla, eli että sinne veteen ei pääsisi sieltä metsästä niitä kiintoaineita ja ravinteita, mitkä sitten kuormittaa vesistöjä ja aiheuttaa veden laadun heikkenemistä siellä metsien ulkopuolella, ja tietenkin pitkät vaikutukset aina merelle asti. Ja sen lisäksi siinä on nämä niin kuin veden vesielinympäristö ja sitten tällaisen puhtaasti niin kuin kuivamaan elinympäristön väliin jäävä rantakaistale, joka sitten on tällainen niin kuin oma elinympäristössä. Sen ominaispiirre on tällainen vähän niin kuin kostea pienilmasto, jonka se vesistö sinne aiheuttaa. Ja monesti se rannan kasvillisuus sitten on pikkusen muuta ympäristöä rehevämpi ja vielä tällainen niin kuin ehkä tiheämpi, siellä helpommin se aluskasvillisuuskin ehkä muodostuu. Eli nämä on tavallaan sitten jo monimuotoisuuden kannalta tällaisia arvokkaita paikkoja. Ja toki sitten kun puhutaan pienvesistä, niin myös niin kuin ihan sitten itse se uoma eli ympäristö on tärkeä, ja siihen esimerkiksi tämä varjostus paljon liittyy.
Eli monia asioita näillä suojakaistoilla turvataan. Ja tietenkin kun tuolla aiemmin jo säästöpuut mainihin ja siihen niin kuin niiden sijoitteluun, niin toki kun lähdetään esimerkiksi tällaisia niin kuin kartta-aineistoja tarkastelemaan, missä näitä uomia on merkitty, niin nähdään, että nämä uomat kyllä kytkeytyy aina toisiinsa ja niistä sitten muodostuu tällainen uomaverkosto, joka kattaa lopulta koko Suomen. Ja sitten jos nämä niin kuin reunat jätetään tavallaan metsien käsittelyn joko kevyemmälle käsittelylle tai sitten kokonaan säästöpuiksi, niin tietenkin sinne muodostuu sitten aika hyvin tällaisia käytäviä ja verkostoja, mitä pitkin sitten mahdollisesti eri lajit pääsee siirtymään. Eli nämä on hyviä niin kuin paikkoja monessa mielessä nämä vesistöjen rajat, ja tietenkin näitä sen takia näihin huomiota kiinnitetään. No, millaisia suojakaistoja sitten jätetään? No, suojakaistan leveyden tulee olla keskimäärin vähintään 10 metriä, mutta kaikkialla vähintään 5 metriä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että suojakaistan leveys voi vaihdella. Eli käytännössä täällä taustalla on se, että tämä suojakaistan jättäminen leveämmäksi on perusteltua esimerkiksi silloin, jos tämä maasto on hyvin kosteaa jossakin kohdassa ja sitä ravinnetta pääsee huuhtoutumaan sen niin kuin tavallaan maan läpi sinne vesistöön. Ja toisaalta sitten taas tällaiset hyvin jyrkät ja erosioherkät paikat, niin silloin olisi perustellumpaa jättää suojakaista leveämpänä. Ja sitä vasten on sitten tehty tällainen niin kuin tavallaan kompensaatio, että jos siellä jossain toisaalla on sellainen paikka, missä se ei ole ihan niin kriittistä, niin pystytään sitten tekemään vähän niin kuin kapeampi. Mutta hyvä huomioida, että kuitenkin sen pitäisi sitten keskimäärin se 10 metriä olla. Eli jos vaikka 100 metriltä tehdään 15 metristä suojakaistaa, niin sitten 5 metristä suojakaistaa pitäisi, niin kuin ei saisi olla enempää kuin se 100 metriä sitten jossain toisaalla kohi. Eli käytännössä sitten olisi se keskimäärin 10 metriä kaikkialla. Ja hyvä aina muistaa, että niitä säästöpuita tosiaan sinne saa keskittää, että jos siellä leimikolla tavallaan säästöpuita olisi enemmän kuin mitä sitä tavallaan suojakaistaa, niin silloin on aina hyvä jättää sinne niin kuin sen koko kohteen säästöpuut. Sille on hyvät ekologiset perusteet, jos ei siellä kohteella niitä muita erityisen arvokkaita paikkoja ollut. Ja suojakaista jätetään myös suoristetuille, peratuille ja ojamaisille puroille. Eli tavallaan jos tällaisia puroja on, niin, ja niitähän tosiaan aika paljon on, näitä aikanaan paljon perattu erilaiseen tarkoitukseen, ihan kohteiden kuivattamista varten ja vaikka puuittoa varten, niin niitä Suomesta löytyy kyllä hyvin paljon. Ja oikeastaan asia on niin, että meillä aika vähän tällaisia ihan täysin luonnontilaisia purouomia onkaan, missä se uoma nimenomaan olisi luonnontilainen, vaan kyllä näitä melkein kaikkia jollain tavalla on käsitelty, eli käytännössä niin kuin kyllä tällaisia on paljon, mutta niillekin siis suojakaista jätetään. Ja näissä on niin kuin hyvä muistaa, että täytyy aina tarkastaa, että jos siellä, vaikka se tavallaan uoma olisikin perattu ja suoristettu, mutta jos siellä on tällainen luontaiseen lajistoon kuuluva lohikalakanta, niin silloin siihen ei mitään tällaisia niin kuin tavallaan kevennyksiä tuu siihen suojakaistaan, vaan se jätetään ihan niin kuin kaikkialla muuallakin vesistöissä, eli se niin kuin vähintään 10 metriä, keskimäärin vähintään 10 metriä. Mutta jos on tällainen selkeästi perattu uoma, suoristettu uoma, missä sit näkyy ne käsittelyjäljet, ja ei ole tällaista lohikalakantaa varmistettu, niin sitten sieltä pystytään se niin kuin, runkopuu poistamaan. Ja silloin täytyy olla vähintään kuitenkin se 5 metriä se suojakaistan raja. Eli käytännössä tarkoittaa, että se pensaskerros säästetään ja siellä ei koneilla liikuta kuitenkaan sitten lähempänä kuin tuo 5 metriä. Sitten ne kenttäkerroksen puusto säilytetään, eli tavallaan ainespuun voi korjata. Eli käytännössä vähän niin kuin aiemmin oli petkin suojakaista, niin sellainen on sitten tällaisille suoristetuille puroille tällä hetkellä, mikäli siellä sitä lohikalakantaa ei ole. Ja näissäkin hyvä muistaa, että jos siellä niin kuin leimikolla on enemmän niitä säästöjä, tai niin kuin, että on niitä niin kuin, tavallaan niitä säästöpuita mahdollista keskittää sinne varteen, niin silloin se on ehdottomasti
jos ei ole esimerkiksi jotakin tällaista vielä arvokkaampaa luontokohetta, niin silloin on perusteltua jättää niitä säästöpuita tällaisen suoristetunkin puron varrelle. No, mitä sitten puuston käsittely, että jos nyt ollaan siellä suojakaistalla, missä tämä niin kuin poimintahakkuurajoite oli voimassa, niin silloin näissä poimintahakkuissa noudatetaan hyvän metsähoidon suosituksissa kuvattuja poimintahakkuun periaatteita. Ja suojakaistalta voidaan poistaa taloudellisesti arvokasta puustoa kuitenkin niin, että kaistalla säilytetään aina ylemmän vallitsevan latvuskerroksen puustoa. Ja suurimpia puita jätetään sen verran, että se alueen puista syntyvä puustosuus ja varjosuus säilyy. Ja nämä on erityisesti näiden pienvesien kohdalla niin tosi olennainen juttu. Puuston kerroksellisuus sekä lehtipuusto säilytetään, eli tosiaan pyritään lisäämään sitä lehtipuuta sinne suojakaistaille. Ja tietenkin, jos siellä sitten esimerkiksi paljon kuusia on, niin, ja sillä niin kuin yksittäisten kuusien poistamisella saadaan tavallaan tilaa niille lehtipuille, niin se on varmaan ihan niin kuin suositeltavaakin, jotta se lehtipuusto pääsisi siellä vahvistumaan. Ja tosiaan kaikki nämä leimikon säästöpuut suositellaan keskitettävän tänne suojakaistoille. Ja huomiona tietenkin, että jos siellä niin kuin niitä poimintahakkuita kuitenkin tehdään, niin sitten esimerkiksi aiemmissa hakuissa säästöpuiksi jätetyt puut, niin ne tavallaan on niin kuin jatkossakin säästöpuita, että sitten niitä ei siellä tulevaisuudessakaan tule poimia. No näiden ojamaisten suoristettujen ja perattujen purojen kohdalla tosiaan näitä niin kuin runkopuut saatiin sitten niin kuin standardin mukaan poistaa, jos on varmistettu, että siellä ei ole sitä luontaista lohikalakantaa. Ja tämä lohikalakanta tarkastetaan tällaisesta virtavesien lohikalakannat kartta-aineistosta, minkä pystyy esimerkiksi omaan ohjelmistoonsa lataamaan. Näissä meidän materiaaleissa on linkit niihin. Meillä aika juoksee, niin hypätään taas eteenpäin. No, mitäs muita rajoitteita näillä suojakaistoilla oli? Nämä on nyt sitten kaikilla suojakaistoilla, olipa siellä se poimintahakkuurajoite voimassa tai ei. Niin, täällä suojakaistailla ei saa tehdä maanmuokkausta, eli siellä pyritään estämään se kiintoaineksen joutuminen tuonne vesistöön. Ja niillä ei myöskään lannoiteta, eikä tietenkään sitten myöskään näitä kemiallisia kasvintorjunta- tai kasvinsuojeluaineita käytetä. Eli esimerkiksi ureaa ei saa näillä suojakaistoilla käyttää. Ja huomioitava, että jos on tällainen niin kuin suoristettu puro, missä olisikin vaikka se 5 metrin suojakaista, niin ureassa sitten oma käyttö ohje taitaa olla kuitenkin 10 metriä, eli sitä ei niin kuin lähempänä saa käyttää, vaikka se suojakaista joissain tapauksissa saattaisikin mennä alle sen 10 metrin. Ja pensaskerros säästetään, siellä ei saa raivata, ja tietenkään kantojakaan ei korjata, koska siellä sitten niitä kiintoaineita pääsee irti. Ja lisäksi huomioidaan, että nämä uomaylitykset, jos on tällainen pienvesi, esimerkiksi tällainen puro tai suoristettu puro, mitä monesti on ja mitä täytyykin sitten koneella ehkä ylittää, jos ei siitä pysty kiertämään, niin niissä pitää olla tosi tarkkana. Eli ei saisi muodostua tällaisia niin kuin vettä johtavia painanteita, ajouria, mitä pitkin sitten niitä kiintoaineita ja ravinteita pääsisi sinne vesistöön virtaamaan. Tietenkin nämä on hyvä huomioida jo niin kuin ihan tällaiset ylitykset jo ihan niin kuin ojienkin osalta, koska varsinkin jos on tällaisia vanhempia ojia, missä sitten ei välttämättä aikanaan ole esimerkiksi tehty vesiensuojelurakenteita tai ne on jotenkin, tai vaikka ne olisi tehtykin, niin sitten tietenkin, että jos niistä mennään huolimattomasti yli ja sinne isot painaumat tulee, niin sitten sieltä sitä ravinnetta ihan samalla tavalla vesistöön pääsee. Ja sitten vaikka siellä se rakenne olisikin, niin sittenhän ne rakenteet lähtee täyttymään, joku lietekuoppa esimerkiksi, niin se on äkkiä täynnä, jos sieltä isot ajourat tulee ojien yli, mutta erityisesti näiden niin kuin, purojen kohdalla niin täytyy olla hyvin huolellinen. Ja näissä niin kuin huomiona se, että jos tuonne esimerkiksi jätetäänkin sitten hienot ja kovinkin puustoiset suojakaistat, jotka on tosi asianmukaisesti toteutettu, mutta sitten jos se puroylitys toteutetaan silleen huolimattomasti, niin käytännössä sillä sitten vähän syödään sitä niin kuin suojakaistan hyötyä, koska sitten siitä yhdestä tavallaan kuormituspisteestä pääsee paljon tavaraa liikkeelle. No,
Tämän lisäksi nyt sitten, jotta sitä ravinnetta ei sinne pääsisi nyt näiden hakkuissa tätä latvusmassan niin kuin kasaamista suojakaistoille vältetään, eli ne puidaan sitten sinne suojakaistan ulkopuolelle. Ja jos on tällaisia niin kuin uomaan luontaisesti kaatuneita puita, niin kuin esimerkiksi tuossa kuvassa on, niin ne jätetään sinne uomaan. Eli kaikki tällainen niin kuin uoman rakenteellisuus, niin se hidastaa sitä veden virtaamista ja silloin tavallaan myöskin estää sitä erosiota ja näiden niin kuin ravinteiden ja varsinkin kiintoaineksen kulkeutumista. Ja ne sinne pyritään jättämään, jotta se sitten, ja tietenkin niillä vielä sitten parannetaan sitä uoman luonnontilaisuutta. Eli sinne sitten pääsee sellaista niin kuin luontaista rakennetta muodostumaan. Toki näissä on sellainen huomio, että jos ne niin kuin, aiheuttaa selkeän tulvan riski, eli siellä sitten on niin kuin huomattavan paljon sitä puustoa ja on sellainen tilanne, että se aidosti blokkaa sen veden kulun, eli tekee sinne jonkunlaisen padon, jolloin se sitten vesi oikeasti tulvii, niin silloin niitä voi poistaa. Tai sitten jos on kyseessä tällainen joku virkistyskäytössä oleva uoma, missä vaikka menee joku kanottireitti tai joku muu, niin silloinkin niitä voidaan poistaa. Mutta jos on tällainen, mikä ei riskiä aiheuta, niin silloin ne sinne jätetään. No sitten oli vielä muutamia huomioita näiden suojakaistojen määrittämiseen liittyen. Eli meillähän toki on näitä metsälakikohteita, eli pienvesiä, mitkä on metsälain nojalla suojattu. Ja silloin on aina huolehittava, että se metsälain vähimmäistulkinta siitä leveydestä täyttyy. Eli siellähän, jos on tällainen luonnontilaisen kaltainen tai luonnontilainen välitön lähiympäristö tällä uomalla, niin silloin se niin kuin rajaus tehdään sen valtapuuston pituuden mukaan. Eli silloin se helposti kyllä menee yli sen pötkin 10 metrin. Eli nämä on aina hyvä muistaa. Eli kun lähtee määrittämään sitä, että onko minkä mittainen suojakaista, niin aina pitää muistaa se, että voiko siinä kyseessä olla metsälakikohde, ja sitten mahdollisesti, jos on sellainen niin kuin pienvesi kyseessä, jossa se metsälaki olisi voimassa, jos se tilanne maastossa on sellainen, niin ne on aina hyvä käydä sitten maastossa varmistamassa, että onko metsälaki vai voidaanko mennä näillä pehkin rajauksilla. Ja muistutuksena vielä, että nämä metsälakikohteet rajattiin aina niin kuin käsittely ulkopuolelle, eli siellä ei niitä poimintahakkuitakaan voi sitten tehdä. Ja mikäli sitten tämä kohde ei ole metsälakikohde näiden pienvesi- eli ympäristöjen yhteydessä, niin silloin tulee voimaan tietenkin nämä PEFkin omat vaatimukset. Ja näissä on hyvä huomioida, että PEFkissä ei erikseen ole noroja mainittu, eli niillä ei ole erillistä tällaista puustosta suojakaistaa kirjattu PEFkiin, mutta vesilaki turvaa norouomat, eli käytännössä nyt siis tuon uran, missä se vesi kulkee ja just sen niin kuin läheiset reunat. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että norot täytyy kuitenkin sillä lailla huomioida, ettei niistä ajella varomattomasti yli koneilla. Eli se uoma täytyy säilyttää. Ja sitten on myös hyvä muistaa se, että varmasti tulkitsee oikein puro ja noron, koska sitten puro voi olla hyvinkin pieni uoma, mutta jos siellä sitä vettä on ja pystyisi tavallaan kuvittelemaan, että kala siellä kulkee, niin silloin se on puro niin kuin siitä koosta riippumatta. Eli tavallaan, että ei vahingossa sitten pidä puroa norona ja jätä sen takia suojakaistaa pois. Eli näissä on hyvä niin kuin olla silleen tarkkana. Ja norot voi olla myös metsälakikohteita silloin, kun se niiden välitön lähiympäristö täyttää metsälain määritelmän. Eli näiden kohdalla täytyy olla tarkkana. Ja monesti se maastokäynti sitten on se ainut tavallaan kommin varma keino sitten selvittää, että onko se millainen se paikka. No muutamalla sanalla vielä tästä niin kuin uoman tunnistamisesta. Eli meillä on Suomessa tällainen niin kuin Ranta 10 aineisto, mistä voi näitä uomia sitten jonkun verran jossain määrin tunnistaa. Eli se on tällainen Suomen vesistöjä kuvaava paikkatietoaineisto, joka kattaa kaikki vähintään yli 10 neliökilometriä yläpuolisen valuma-alueen omaavat uomat. Ja lisäksi uomaverkosto sisältää myös niin kuin vesien hoidollisesti merkittäviä alle 10 neliömetrin yläpuolisen valuma-alueen omaavia uomia. Eli siellä kyllä, että siihen aineistoon, jos niin kuin se kyseinen leimikolla oleva uoma sattuu, niin kyllä sille niin kuin varmasti jonkunlainen suojakaista täytyy silloin jättää. Ja sitten lähdetään miettimään, että onko se mahdollisesti joku luonnontilanne vai mennäänkö näillä pehkirajoilla. Mutta hyvä huomioida, että
täällä niin kuin rantakymppiaineistossa ei näy kaikki uomat, esimerkiksi just noroja ja tällaisia hyvin pieniä puroja siellä ei välttämättä ole, eli sitten niitä täytyy muistaa huomioida, tai että jos siellä sitten niin kuin tuleekin yllättäen esimerkiksi leimikolla vastaan ilman, että siitä olisi kartassa ollut tietoa, niin täytyisi sen verran niin kuin miettiä, että onko millainen suojakaista sitten sille vaadittu. No näiden ojamaisten suoristettujen ja perattujen purojen tunnistamisessa voi hyödyntää sitten tällaisia kaikkia historiallisia kartta-aineistoja. Eli näissä monesti se niin kuin tunnistamiseen liittyvä ongelma on siinä, että ei oikein tiedetä, että onko se tällainen perattu puro vai onko se ihan puhtaasti maahan kaivettu oja. Niin sitten näissä historiallisissa kartta-aineistoissa pystyy, näissä monesti voi olla, toki jotkut ojitukset on tehty hyvinkin niin kuin varhaisessa vaiheessa ja siellä se niin kuin ura näkyy niin kuin jo vanhoissa kartoissa, mutta sitten voi olla että pystyy sitten vanhojen aineistojen perusteella toteamaan, että siellä niin kuin onkin ojat tullut paljon myöhemmin, eli niitä on ehkä sitten maahan kaivettu. Ja samoin sitten, että jos siellä jossain vanhassa kartassa näkyy tällainen luontaisesti mutkitteleva uoma, ja sitten siinä niin kuin myöhemmässä kartassa näkyykin suora viiva, niin voi olla aika varmaa, että sitä on niin kuin perattu jossain vaiheessa, ja sitten pitää ehkä maastossa käydä katsoa, että onko se sitten niin kuin luontainen vai onko se tämmöinen hyvinkin ojamaisen näköinen. Ja tosiaan näiden lohikalakantojen tunnistamiseen oli tämä tämmöinen oma kartta-aineisto, mistä nämä lohikalakantauomat löytyy. Ja niin kuin aiemmin jo mainitsin, niin tuo pienvesiopas on semmoinen, missä on paljon tällaista kuva-aineistoa tähän niin kuin nimenomaan uoman luonnontilaisuuden tunnistamiseen. Eli kun puhutaan tästä urasta, missä se vesi kulkee, niin puhutaan uomasta ja se voi olla luonnontilainen tai sitten käsitelty. Ja sitten taas kun metsälaista puhutaan, niin sitten puhutaankin tästä uomalla niin kuin välittömästä lähiympäristöstä, eli käytännössä sitten niin kuin siitä, että onko sitä metsää siinä lähiympäristössä esimerkiksi harvennettu aikaisemmin vai ei. No sitten on muutama muu huomio vielä näihin vesistöihin liittyen, eli täällä on tietenkin sitten, jos tehdään näitä metsäteiden rakentamista tai perusparannusta, niin sitten täytyy huomioida, että jos se menee tällaisten niin kuin vesistöjen yli, niin sitten nämä siltarummut täytyy asettaa niin, että sieltä pääsee vesieliöstöt kulkemaan esteettä läpi. Ja sitten uudistusaloilla, jos sieltä niin kuin lasketaan vettä laskuojaa, niin sitten nämä kaikki vesien suojelutoimenpiteet piti olla asianmukaisesti toteutettu. Pohjavesistä nopsasti vielä. Näillä niin kuin pohjavesialueilla ei käytetä kemiallisia kasvinsuojeluaineita, eikä lannoiteta, eikä korjata kantoja. Ja erityisesti nyt esimerkiksi urea varmasti sellainen, mikä täällä tulee kyseeseen. Ja turvemaiden tuhkalannoitus on sallittua, mikäli se ei vaaranna pohjavesien laatua. E-luokan pohjavesialueella lannoitus on sallittua, mikäli se ei vaaranna E-luokituksen johtanutta pohjavedestä riippuvaista pinta- tai maa-ekosysteemiä. Ja E-luokan pohjavesialueella ei käytetä kemiallisia kasvinsuojeluaineita. Eli näihin kannattaa perehtyä tarkemmin, jos toimii pohjavesialueilla. Ja pohjavesialueethan näkyy kartoilla. Ja näiden niin kuin kanssa on olennaista se, että justiinsa siellä suunnitteluvaiheessa ensinnäkin muistaa, että karttapinnat on päällä, eli tavallaan saa sinne suunnitteluun niin kuin huomioitua nämä erilaiset rajoitteet, jos siellä on pohjavesialue, ja myös sitten toteuttajalle sinne niin kuin toteutusohjeisiin tieto pohjavesialueista, jotta siellä osataan huomioida esimerkiksi kaikki tällaiset niin kuin öljyjen tai polttoaineiden säilytykset asianmukaisesti, ja tietenkin myös tieto esimerkiksi näiden kaikkien kasvinsuojeluaineiden käsittelystä ja muista, niin siellä on myös hyvä olla sitten kartat ja tiedot näistä alueista. No sitten on vielä nämä jokaisen oikeudet, eli miten nämä erilaiset ulkoilureitit ja virkistysreitit huomioidaan metsätalouden toimenpiteissä. Niin ulkoilulain mukaisella ulkoilureittitoimituksella tai sitten maanomistajan kanssa erillisiin sopimuksiin perustetut ja merkityt ulkoilureitit rajataan maanmuokkauksen ja kantojen korjuun ulkopuolelle. Eli tällaisilta reiteiltä ei kerätä kantoja eikä muokata maata, jotta se reitti edelleen säilyy kulkukelpoisena. Ja sille reitille ei myöskään jätetä latvusmassaa eikä raivaustähdettä, eli käytännössä, että siellä edelleen voidaan kävellä, niin
se pitää pitää sillä lailla siistinä. Sinänsä niin kuin varsinaista suojakaista vaatimusta tällaiselle reitille ei ole. Mutta se täytyy varmistaa, että se kulkeminen on mahdollista. Ja se kaikki tällaiset kiinteät rakenteet, jos menee esimerkiksi pitkospuita ja talviaikaan tekee hakkuun, niin täytyy huomioida, ettei niistä ajele koneilla yli, koska ne helposti siellä sitten saattaa vaurioitua tai sitten puita kaataa, niin ei ole mitään muita laavuja tai rakenteita siellä alla. Eli kaikki tällaiset huomioidaan. Eli sitä reittiä ei saa katkaista kulkukelvottomaksi tai sitten täytyy, jos jostain syystä joudutaan sitten niin kuin katkaisemaan, niin sitten täytyy varmistaa toimijan toimesta, että siellä on vaihtoehtoinen reitti kulkijoille. No muinaismuistot. Näitähän meidän netistä aika paljon löytyy, vähän vaihelle alueita, että mitä missäkin on. Näistä aika paljon on tietoa kartoilla, näitä on kartoitettu aika hyvin ja näistä esimerkiksi museovirastolta saa aika hyvin toimintaohjeita. Mutta nämä on hyvä huomioida, nämähän tulee metsänkäyttöilmoituksessa sitten tietoon, jos ne on tällaisia tunnettuja. Ja näissä täytyy huomioida, että tämä muinaismuistolaki toteutuu, eli käytännössä sitten muinaismuistolain mukaisten kiinteiden muinaisjäännösten kaivaminen, peittäminen, muuttaminen, vahingoittaminen, poistaminen tai muu niihin kajoaminen on kielletty ilman, että siihen on niin kuin erikseen lain nojalla annettu jonkunlainen toimenpidelupa. Eli esimerkiksi joku arkeologisen kaivauksen lupa. Niin, tässä tietenkin on ensinnäkin huomioitava se, että ne täytyy sillä lailla olla tiedossa ja merkittyinä, ettei niiden päältä vahingossa ajeta koneilla. Eikä kaiveta esimerkiksi maanmuokkauksen yhteydessä. Ja sitten hakkuissa täytyy huomioida, että kun kaataa puuta, ettei se puu rysähä siihen muiston päälle niin, että se muisto vaurioituu. Ja niin kuin tuolla säästöpuitten osiossa jo todettiinkin, niin silloin on hyvä muistaa se, että tosiaan niitä säästöpuita ei pitäisi keskittää tähän niin kuin muinaismuistojen päälle suoraan, koska silloin kun ne sitten aikanaan kaatuu tai mahdollisesti juurineen, jos tuulessa kaatuvat, niin silloin se vaurioittaa sitä muistoa. Ja tietenkin jo eläessäänkin puu, kun kasvattaa juuria, niin se voi tehdä pahaa sille muistolle, eli jo taimikonhoitovaiheessa olisi hyvä käytäntö, että siitä niin kuin just muiston päällä olevat puut poistettaisiin. Ja nämä karttatasot on taas niin kuin tosi oleellista pitää päällä ja auki sekä siinä suunnittelussa että toteutuksessa. Ja aina jos tällaisia jotain erityiskohteita on, niin siinä on se hyvä käytäntö, että se käytäisiin nauhoittamassa sinne maastoon ja niin kuin ainakin mahdollisesti sitten jonkunlaista sanallista ohjeistusta sille toteuttajalle pelkän muisti tai tavallaan niin kuin tällaisen karttamerkinnän lisäksi, että tavallaan tietää, missä se on. Ja vielä semmoisena näiden muinaismuistojen osalta, että kun ne puut katkaistaan siitä päältä, niin hyvä käytäntö olisi, että niitä jätettäisiin niin kuin korkeaseen kantoon, jotta se muisto erottuu sieltä myös seuraavalle toteuttajalle, eli käytännössä sille maanmuokkaajalle, koska muuten voi käydä niin, että kun nämä voi olla tosi vaatimattoman näköisiä nämä muistot niin kuin pinnalle päin, eli sitä ei välttämättä erota sieltä maastosta niin kuin suoraan pinnan muodon perusteella. Ja jos siitä on puusto kaadettu ympäriltä ja maanmuokkaajalle ei ole mennyt tietoa, että siellä on tällainen muisto, niin sitten se helposti voi ajaa siitä yli ja tehdä mahdollisesti sitten muokkaustoimenpiteitä tämän muistoalueella. Eli tällaiset asiat on hyvä siinä pitää mielessä. Mutta nyt tämä oli taas aika tällainen hengästyttävä rupeama, kun näitä vaatimuksia tosiaan on hyvin paljon ja näiden alle kytkeytyy myös paljon lainsäädäntöä. Eli kaikki asiat, mitä on PEFkiin kirjattu, niin ne ei tosiaan vielä sisällä kaikkea sitä, mitä täällä metsätalouden toimenpiteissä tulee huomioida, koska meillä on tosiaan aika paljon lainsäädäntöä, mitä tulee. Niin sitä tietenkin jokaisen toimija hyvä pitää mielessä. Mutta osuus oli tässä. Nyt mä lopetan tämän diaesityksen ja katson, onko sinne chattiin tullut kysymyksiä. Joo, Kaisa, kiitoksia. Täällä on 2 chattikysymystä. Minä voin lukea ne, jos minun ääni kuuluu täältä kännykkäyhteyden kautta. Kyllä, kuuluu. Jos harvennuksessa jätetään 10 elävää säästöpuuta ja 10 kuollutta, ja jos 10 vuoden päästä tehdään alueelle päätehakkuu, niin tuleeko päätehakkuussa säästää harvennuksen 10+10 sekä päätehakkuulla uudet 10+10, eli niin, että yhteensä alueelle jää 20 elävää ja 20 kuollutta puuta? No ne menee ymmärtääkseni nyt niin, että tavallaan siellä, että jos olisi tällainen tilanne, että ne kaikki siellä aiemmin säästetyt olisi
niin silloinhan ne tavallaan täyttää sen vaatimuksen. Mutta sitten monestihan, kyllähän suuri osa niin kuin tapauksista on sitten sellaisia, että joko ne aiemmat lahopuut on sieltä sitten jo, niin kuin, että jos ne on ollut tällaisia, esimerkiksi on hyvinkin sitten, no en tiedä, 10 vuodessa joku tällainen niin kuin massiivisempi lahopuu ei vielä välttämättä kerkeä sieltä hävitä, mutta esimerkiksi sitten elävät säästöpuut kyllä monesti saattaa esimerkiksi sitten kuolla tai kaatua tai jotain, niin sitten täytyy varmistaa, että uudistushakkuulla, että jos sieltä on tavallaan niitä kasvatushakkuussa niin kuin, jätettyjä puita poistunut, niin sitten täytyy niin kuin, tavallaan jättää lisäksi sitten sinne uusia, jotta ne vähimmäismäärät täyttyy, mutta ei sillä lailla, että sitten aina, niin kuin, aina kun uudelleen käsitellään, niin aina jätetään vähän lisää, vaan että aina mennään sen, niin kuin sen hakuhetken tavallaan voimassa olevan vähimmäisvaatimuksen mukaisesti. Joo. Sitten kuolleet säästöpuut. Jos leimikolla on runsaasti kirjanpainajan kuivattamia kuusia, näitä siis jätettävä pitkänä 10 kappaletta hehtaarille. Näistä tehtyjä pökkelöitä ei hyväksytä. Katsotaan vielä. Mäkin luen täältä chatista tämän nyt vielä. Eli sanopas vielä. Kuolleet säästöpuut, jos leimikolla on runsaasti kirjanpainajan kuivattamia kuusia, näitä siis jätettävä pitkänä 10 kappaletta hehtaarille, näistä tehtyjä pökkelöitä ei hyväksytä. No siis tietenkin tässä nyt on, kun on tämä kirjanpainajapuu kyseessä, niin tietenkin täytyy vähän miettiä, että millainen se on, että onko se sellainen kuollut puu, joka on kuollut, mutta mikä on vielä semmoinen niin tuore, että siinä sitten olisi se tavallaan kuori vielä niin kuin olemassa ja pihka sen verran tuoretta, että siinä niin kuin on tavallaan ne edellytykset sille, että se kirjanpainajatuho laajenee, niin sitten siinä tavallaan on se niin kuin metsätuholaki voimassa. Ja sitten jos taas on hirveän järeitä kuusia, niin hän saattaa olla niin kuin jo motti tai ylikin per kuusi, niin sitten siinä saattaa aika äkkiä täyttyä tämä metsätuholakiraja. Että sitten tietenkin hyvä niin kuin pohtia tämä metsätuholain vaatimus ennen kuin niitä niin kuin jättää. Toisena pointtina sitten se, että jos ne tosiaan on jo tällaisia niin kuin karnassa karistaneita ja semmoisia, mitkä nyt ei enää sitten, kun kirjanpainajahan vaatii tavallaan sen semmoisen niin kuin tietyllä lailla heikentyneen tai kuolemassa olevan puun, että se ei enää ihan tällaista niin kuin jo kuollutta puuta, missä ei sitä kaarnaa ja sen alla olevaa nilaa on, niin sitten ne ei oikein sitä pysty enää hyödyntämään, niin ne taas ei sitten ole sen tuhon kannalta tavallaan olennaisia puita, tai että ne ei enää niin kuin aiheuta lisätuhoa, vaan ne onkin sitten jo monimuotoisuuden kannalta arvokkaita, että sitten sinne pääsee jo tällaiset kirjanpainajien niin kuin vihollislajit mahdollisesti pesiytymään, eli ne tavallaan voikin hyödyttää sitä tilannetta, niin silloin sellaiset ehdottomasti niin kuin sit pitäisi 10 kappaletta vähintään niitä jättää, jos ne on tällaisia jo ihan kokonaan kuolleita. Ja sitten että tavallaan, että jos taas on sitten niin kuin kokonaan kuollut puu, jossa ei siis sitä kaarnaakaan enää, tai niin kuin jo kuollut ja näin, niin tekopökkölöitä taas sitten, että jos siellä ei niitä niin kuin riittävästi, tavallaan 10, lähtökohta on se, että 10 niitä sitten sinne jätetään, jos ne kuolleita on ja sieltä niitä löytyy. Ja jos ei siellä niin kuin 10 kappaletta ole, niin sitten tavallaan, otas mä nyt yritän miettiä, että miten nämä tekopökkölöt tähän liittyy. Että jos, niin tarkoitetaanko tässä, että jos on tällaisia kirjanpainajan tavallaan aiemmin tappamia kuusia, mitkä nyt on siis jo ihan virallisesti kuolleita puita ja kaarnat lähtenyt sieltä tippumaan, ja niitä on 10 kappaletta, ja niitä ei siis metsätuhollakin enää koskisi, niin saisiko niistä tehdä pökkelöitä? Niin 10 kappaleesta periaatteessa ei saisi, koska se pökkelö nimenomaan oli sitä varten, että se niin kuin lisäisi sitä niin kuin lahopuun määrää, mutta sitten taas jos on sellainen tilanne, että nämä olisikin vielä tavallaan tällaisia eläviä, ehkä hyvin niin kuin viimeisiä hetkiä eläviä, mitä monesti nämä kirjanpainajakuuset ehkä sitten on, niin
sitten tietenkin niistä voi tehdä tekopökkelöitä, mutta täytyy huolehtia, että niitä eläviä säästöpuita jää sitten kuitenkin jonnekin muualle se 10 kappaletta. Ja sitten täytyy tietenkin katsoa se lahopuusto osalta sillä lailla, että jos ei siellä, niin kuin, että jos tosiaan on tällaisia niin kuin vielä toistaiseksi eläviä puita, eikä sitten ole tällaista varsinaista lahopuuta vielä olemassa, niin sitten siellä oli se tekopökkelövaatimus, eli sillä tekopökkelöllä sitten korvataan sitä puuttuvaa lahopuustoa. Niin silloin toki niistä kuolevista puista voi tekopökkelöitä tehdä, jos ne vielä siis on elossa siinä vaiheessa. Mutta olikohan tässä semmoinen vastaus, joka nyt vastasi tähän kysymykseen. Kiitos. Kiitos Kaisa ja kiitos asiantuntemuksesta. Kiitos kaikille osallistujille tähän webinaariin ja pahoittelut, että tänään mentiin näin reilusti yliajalle, mutta asiaa oli paljon ja pahoittelen myös tätä, että meillä Metsäkeskuksella nämä tietoliikenneongelmat jatkuvat edelleen. Emme pääse osallistumaan tähän kun kännykän kautta, niin siksi ei ole kameraakaan päällä. Tervetuloa Luotu-hankkeen koulutuksiin. Huomennahan meillä webinaarit jatkuu, kulotus- ja palokaluston käyttö, ja ensi viikon tiistaina on sitten viimeinen tätä PEFC-sarjaa niin webinaari. Niin tervetuloa näihin ja oikein hyvää päivän jatkoa. Tämä tilaisuus on päättynyt. Kiitoksia minunkin puolestani.